No niin, aloitetaan valtuuston kokous. Ja toivottavasti mahdollisimman moni pääsee sinne Case-ämmään sisälle. Eli tunnukset toimivat ja jos niiden kanssa on jotain ongelmia, niin täällä on tuolla ruoka-aulassa, niin siellä on hyviä avustajia, jotka auttavat teidät sisään järjestelmään. Ja todetaan tässä vaiheessa osallistujat ja ne, jotka eivät nyt ole päässeet kirjautumaan järjestelmään, niin ja ovat esimerkiksi varana, niin nostakaapa käsiä, niin mä täältä osoittelen tai huutelen. Sini, ole hyvä sieltä. Laita mikki päälle siitä. Ja muut on hiljaa. Sini Syrjäläinen Kimmo Kiljusen varalla ja sitten siellä on Niina Korventaival, kenen varalla? Joo, ja sitten on Karhu. Joo, Punda Demirin varalla ja sitten oliko tässä? Ei, ja sieltä ihan takarivistä. Ei. Joo, ole hyvä, mutta sinä ole hyvä. Oot Otso Kivimäen varalla ja mikä se sun nimi oli vielä? No niin, Oskari Iivarinen, selvä. Ja sitten tässä rivissä ei näy muita. Ja sitten on Karita Orlando Lauri Kairan varalla ja Sari Multala. Varsinainen, no niin, et pääse sisään ilmeisesti. Joo, ja sitten siellä takana. Onko nyt kaikki todettu? Ja no niin, Jussi Saramo. Olet paikalla. Anssi Aurakaan ei pääse vielä kirjautumaan. Olkaa hyvä, ICT auttaa siellä aulassa sitten, niin onnistuu. Ja toivottavasti saada, Mika Niikkokaan ei pääse kirjoittamaan, mutta joo, kirjataan sinutkin paikalle. Ja toivottavasti saadaan nämä mikit salissa toimimaan, koska jos ei se onnistu, niin sitten... No niin, eli videoijat antavat sitten äänen teille tuolta ylältä, kun aloitatte puheenvuoron, niin näin. No niin, läsnäolijat todettu ja paljonko meillä on valtuutettuja? Yhteensä 61. Onko luku oikein? No niin, tässä kohtaa 53. Joo. Ja sädekin vielä lisätään sinne, niin avaan valtuuston kokouksen. Näin. No niin, ja sitten mennään esityslistan niin kuin ensimmäiseen kohtaan. Että kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus, avaan asiasta keskustelun. Päätän keskustelun ja päätetään todeta kokous laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Näin. Siirrytään esityslistalla kohtaan 78, pöytäkirjan tarkastaminen. Avaan asiasta keskustelun. Ja täällä esitetään meidän listan mukaan, että pöytäkirjan tarkastajat tarkastavat Siru Kauppinen ja Tiina Keskimäki. Pystyykö molemmat olemaan paikalla loppuun asti? Pystyvät. No niin, eli päätetään keskustelu ja päätetään esityslistan mukaan kohta 1 ja kohta 2 ja todetaan vielä se, että
että pöytäkirja on tarkastettavissa 18.9. niin kello 12 lähtien. Näin esityslistan kohta 78 on loppuun käsitelty. Sitten ennen kuin mennään näihin luottamushenkilöihin eronpyyntöihin, niin olemme tuossa ryhmien välisissä neuvotteluissa sopineet, että kun meillä on esitykset, niin kaikista eroavin tilalle tulevista, niin sitten toteamme ne täältä pöydästä suoraan, että ei tarvitse niin erikseen pyytää puheenvuoroja valtuustoryhmien puheenjohtajien tähän kohtaan. Ja muistutan sitten, että eroavat niin siirtyvät niin aina tuonne lehterille, eli tuon köyden taakse siksi aikaa, kun pykälää lähdetään käsittelemään. Elkää siirtykö etukäteen kuitenkaan. Ja tulette sitten sen kyseisen kohdan jälkeen niin takaisin tähän valtuustosaliin. Eli esityslistan kohta 79, luottamushenkilön eronpyyntö, tarkastuslautakunnan jäsen Markku Pyykölä. Odotetaan, että hän asianosaisjäävi poistuu. Näin. Ja avaan asiasta keskustelun. Ja päätän keskustelun ja todetaan, että päätöksessä, että kohdassa 1 myönnetään hyvinvointialueellain 75 pykälän mukaisesti Markku Pyykölälle ero tarkastuslautakunnan jäsenyydestä. Ja kohdassa 2 valitaan hänen tilalleen uusi tarkastuslautakunnan jäsen toimikauden loppuun ja tilalle valittaisiin Anssi Ennevaara. Näin. Ja näin esityslistan kohta 79 on loppuun käsitelty. Vaihdatko? Joo, hän tulee sieltä. Kyllä. Siirrytään esityslistan kohtaan 80. Luottamushenkilön eronpyyntö aluehallituksen ja terveydenhuollon palvelut jaoston jäsen Sakari Rokkanen. Anoo eroa ja avaan asiasta keskustelun. Tähän kohtaan ei yhtään pyydettyä puheenvuoroa. Päätän keskustelun. Ja päätetään seuraavaa kohdassa 1. Myöntää hyvinvointialue lain 75 pykälän mukaisesti Sakari Rokkaselle ero aluehallituksen ja terveydenhuollon palvelut jaoston jäsenyydestä. Myönnetään. Kohdassa 2 valitaan hänen tilalleen uudeksi aluehallituksen jäseneksi toimikauden loppuun Markku Pyykkölä. Näin valitaan. Ja kohdassa 3 valitaan hänen tilalleen uuden terveydenhuollon palvelut jaoston jäsenen sekä puheenjohtajaksi toimikauden loppuun. Anteeksi. No niin, täällä vähän tulkittiin hieroglyfejä. Eli mennään kohtaan 3 uudestaan. Eli valitaan terveydenhuollon palvelut jaostoon niin uudeksi jäseneksi toimikauden loppuun Otto Aalto. Ja kohdassa 4 todetaan, että terveydenhuollon palvelut jaoston puheenjohtaja valitaan toisessa asiakohdassa. Näin. Ja näin sitten, niin jos Rokkanen taitaakin olla kyllä kokouspaikalla, mutta voi tulla sitten takaisin saliin. Siirrytään esityslistan kohtaan 81. Luottamushenkilön eronpyyntö aluehallituksen varajäsen Matilda Hoviniemi. Avaan asiasta keskustelun. Päätän keskustelun ja mennään päätöksentekoon. Kohdassa 1 myönnetään hyvinvointialuelain 75 pykälän mukaisesti Matilda Hoviniemelle ero aluehallituksen varajäsenyydestä. Näin. Ja kohdassa 2 valitaan hänen tilalleen uudeksi aluehallituksen jäseneksi toimikauden loppuun Anniina Pylsy. Näin. Ja näin esityslistan kohta 81 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 82.
luottamushenkilön eronpyyntö, terveydenhuollon palvelut jaoston jäsen Anniina Pylsy. Ja Anniina Pylsy ei ole edes kokouksessa tällä hetkellä, niin avaan asiasta keskustelun, päätän keskustelun ja mennään päätöksentekoon ja päätetään kohdassa 1 myöntää hyvinvointialueellain 75 pykälän mukaisesti Anniina Pylsylle ero terveydenhuollon palvelut jaoston jäsenyydestä. Ja kohdassa 2 valitaan hänen tilalleen niin uudeksi terveydenhuollon palvelut jaoston jäseneksi kauden loppuun Maria Ahava. Näin. Ja kohdassa 3. Uusi lisäys. Jo on uusi lisäys. Niin valita Maria Ahava terveydenhuollon palvelut jaoston puheenjohtajaksi toimikauden loppuun. Näin. Ja näin esityslistan kohta 82 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 83 luottamushenkilön eronpyyntö aikuissosiaalityön ja vammaispalvelut jaoston puheenjohtajan tehtävistä Maria Ahava. Ja Maria Ahava on asianosaisjäävinä niin poistunut niin valtuuston puolelta. Avaan asiasta keskustelun, päätän keskustelun ja mennään päätösehdotukseen. Kohdassa 1 myönnetään hyvinvointialuelain 75 pykälän mukaisesti Maria Ahavalle ero aikuissosiaalityön ja vammaispalvelut jaoston jäsenyydestä. Ja kohdassa 2 valita hänen tilalleen uudeksi aikuissosiaalityön ja vammaispalvelujaoston jäseneksi sekä puheenjohtajaksi toimikauden loppuun Anniina Pylsy. Näin. Ja todetaan myös kohdassa 3 päätetään, että valitaan Anniina Pylsy aikuissosiaalityön vammaispalvelujaoston puheenjohtajaksi toimikauden loppuun. Näin. Ja näin esityslistan kohta 83 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 84. Luottamushenkilön eronpyyntö aluevaltuuston varajäsen ja aikuissosiaalityö- ja vammaispalvelutjaoston jäsen Matti Lepistö. Ja Maria Ahavakin otti jälleen paikkansa. Avaan asiasta keskustelun, päätän keskustelun. Päätösesityksen mukaan kohdassa 1 aluevaltuusto toteaa hyvinvointialuelain 83 pykälän mukaisesti Matti Lepistön luottamustoimet Vantaa ja Kerava hyvinvointialueella päättyneeksi. Todetaan. Kohdassa 2 aluevaltuusto valitsee hänen tilalleen uuden aikuissosiaalityö- ja vammaispalvelujaoston jäsenen toimikauden loppuun. Ja tähän tehtävään niin valittaisiin Jussi Partanen. Tämä myös päätetään. Ja kohdassa 3 aluevaltuuston puheenjohtaja pyytää aluevaalilautakuntaa määräämään uuden varavaltuutetun hänen tilalleen hyvinvointialueellain 25 pykälän mukaisesti. Näin. Ja näin esityslistan kohta 84 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 85. Luottamushenkilön eronpyyntö aluevaltuuston jäsen ja aikuissosiaalityö- ja vammaispalvelut jaoston varajäsen Erika Weltheim. Avaan asiasta keskustelun, päätän keskustelun ja päätetään. Ensimmäisessä kohdassa niin todeta hyvinvointialueellain 83 pykälän mukaisesti myönnetään Erika Weltheimin luottamustoimet Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella päättyneeksi. Kohdassa 2 aluevaltuusto toteaa, että aluevaltuuston puheenjohtaja kutsuu Weltheimin tilalle jäljellä olevaksi toimikaudeksi perussuomalaisten aluevaltuustoryhmän järjestyksessä ensimmäisen vielä valtuutetuksi kutsumattoman varavaltuutetun hyvinvointialuelain 25 pykälän mukaisesti. Todetaan. Ja kohdassa 3 aluevaltuusto valitsee uuden aikuissosiaalityön ja vammaispalvelujen jaoston varajäsenen toimikauden loppuun. Ja valitaan tähän tehtävään Minna Heikkinen.
valittu. Ja kohdassa 4 aluevaltuuston puheenjohtaja pyytää aluevaalilautakuntaa määräämään uuden varavaltuutetun perussuomalaisten aluevaltuustoryhmään hyvinvointialuelain 25 pykälän mukaisesti. Näin. Ja näin esityslistan kohta 85 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 86. Luottamushenkilön eronpyyntö, aluevaalilautakunnan varajäsen Päivi Endén. Avaan asiasta keskustelun, päätän keskustelun ja päätetään. Aluehallitus esittää aluevaltuustolle, että aluevaltuusto toteaa hyvinvointialuelain 83 pykälän mukaisesti Päivi Endénin luottamustoimet Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella päättyneeksi. Ja että aluevaltuusto valitsee hänen tilalleen uuden aluevaalilautakunnan toisen varajäsenen toimikauden loppuun. Ja tähän valitaan Jari Pellinen valittu. Ja näin esityslistan kohta 86 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 87. Luottamushenkilön eron pyyntö, aluevaalilautakunnan varajäsen Petri Hynninen. Avaan asiasta keskustelun, päätän keskustelun ja päätetään, että aluevaltuusto toteaa hyvinvointialueellain 83 pykälän mukaisesti Petri Hynnisen luottamustoimet Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella päättyneeksi. Näin. Ja sitten todetaan myös, että vaalilautakunnan varajäsenen nimeäminen ja hänen tilalleen siirretään seuraavaan aluevaltuuston kokoukseen. Todetaan. Ja näin esityslistan kohta 87 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistan kohtaan 88. Luottamushenkilön eronpyyntö, aluevaltuuston varajäsen Jari Jääskeläinen. Avaan asiasta keskustelun, päätän keskustelun ja päätetään, että aluevaltuusto myöntää hyvinvointialueen lain 75 pykälän mukaisesti Jari Jääskeläiselle eron aluevaltuuston varajäsenyydestä. Myönnetään. Ja aluevaltuuston puheenjohtaja pyytää aluevaalilautakuntaa määräämään uuden varavaltuutetun Vasemmistoliiton valtuustoryhmään hyvinvointialueen lain 25 pykälän mukaisesti. Näin tehdään. Ja näin esityslistan kohta 88 on loppuun käsitelty. Sitten siirrytään esityslistalla kohtaan 89. Valtuustovaliokunnan sekä valtuustotoimikunnan kokoonpanon täsmentäminen Vasemmistoliiton valtuustoryhmän puheenjohtajavaihdoksen vuoksi. Avaan asiasta keskustelun, päätän keskustelun ja todetaan kohdassa 1, että Vasemmistoliiton valtuustoryhmän puheenjohtajana Funda Demiri toimii valtuustovaliokunnan varsinaisena jäsenenä sekä valtuustotoimikunnan varsinaisena jäsenenä nimetä kohdassa 2 uuden varajäsenen valtuustovaliokuntaan Funda Demirin tilalle Pia Lohikoski. Ja nimetä tuossa kohdassa 3 uuden varajäsenen valtuustotoimikuntaan Funda Demirin tilalle Pia Lohikoski. Näin. Ja näin esityslistan kohdat on käyty läpi tästä kohdasta ja kohta 89 on loppuun käsitelty. No niin. Sitten siirrytään esityslistalla kohtaan 90 ja todetaan, että aluevaltuutettu Eve Rämö poistuu jäävinä ja tilalle tulee Maarit Kuusisaari Bergström. Ole hyvä. Näin. Ja avataan kyseisestä esityslistan kohdasta keskustelu. En näe tähän kohtaan yhtään pyydettyä puheenvuoroa, joten päätän keskustelun. Ja päätetään, että aluehallitus esittää aluevaltuustolle. että aluevaltuusto päättää antaa liitteenä 2 olevan lausunnon liitteineen Helsingin hallinto-oikeudelle koskien aluevalitusta aluevaltuuston päätöksestä 14.3.2023 pykälässä 17. Ja näin päätetään.
Ja sitten voidaan kutsua niin asianosaisjäävi takaisin, ja, eli Eve Rämö ottaa paikkansa uudelleen. Ja näin esityslistan kohta 90 loppuun käsitelty, jos en sitä vielä lyönyt kiinni. No niin, sitten siirrytään esityslistalla kohtaan 91. Kaksikielisten hyvinvointialueiden ruotsinkielisiä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja koskeva yhteistyösopimus. Avaan asiasta keskustelun. Onko sinne puheenvuoroja? Kuka hallinnoi näyttöä? Ei ole puheenvuoropyyntöjä, joten päätän keskustelun. Ja päätetään, että hyväksytään liitteenä oleva kaksikielisten hyvinvointialueiden ruotsinkielisiä sosiaali- ja terveydenhuoltopalveluita koskeva yhteistyösopimus. Päätetään. Ja näin esityslistan kohta 91 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 92. Sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan perusteiden hyväksyminen. Avaan asiasta keskustelun. Tähänkään kohtaan ei ilmeisesti ole yhtään puheenvuoro. On, no niin. Saisiko se auki nyt ton kohan, kun multa meinaa nimittäin akku tiltata tästä koneesta. No niin, ja tänne on pyytänyt Heli Karhu puheenvuoropyynnön. Ole hyvä, Heli. Katsotaan, jos ne laittaisi sen nyt tuolta ylältä toimimaan. Okei, no nyt toimii varmasti. Pyysin puheenvuoroa sen takia, että kuten viime viikolla pidetyssä tuossa talousosakatsauksessa kuultiin, niin ostopalvelujen määrähän on jatkanut kasvua todella kovaa vauhtia, ja se trendi tulee olemaan jatkossakin myös, että kasvua tulee edelleen. Senpä takia niin kuin hyvinvointialueen valvonta ja omavalvonta asettuu entistä niin kuin tärkeämpään asemaan, mitä se vielä aikaisemmin on ollut. Siksipä pidän itse tärkeänä, että tätä tietoa, mitä valvonnassa tapahtuu, mitä poikkeamia kenties siellä tapahtuu, että ne tulee tiedoksi myös niin kuin aluevaltuustolle ja myöskin asianomaisille jaostoille. Siksi teenkin tässä tämmöisen pöytäkirjalausuman, joka liitettäisiin pöytäkirjaan, että jatkossa valvonnan tarkastuskertomukset tuodaan tiedoksi niin aluevaltuustolle kuin asianomaisille jaostoillekin myös. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro, Kasa Pipaani. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kasa Pipaani kannattaa Heli Karhun muutosehdotusta. Kiitos. Anteeksi, pöytäkirjan lausuma. Joo, juuri näin. Kiitos, ja en näe tähän kohtaan niin muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun näin ja siirrytään päätöksentekoon. Ja päätetään tuolla. Päätetään hyväksyä Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan perusteet liitteen mukaisesti. Näin. Ja näin esityslistan kohta 92 on loppuun käsitelty. Joo, jos jollakin on nyt täällä salissa niitä tietokoneongelmia, niin voisi mennä sinne tuonne ruokalla aulaan, niin siellä on niitä apulaisia auttamassa tässä ICT:ssä, että saatte sitten koneenne toimimaan. Näin, kiitos. Sitten siirrytään esityslistalla kohtaan 93.
Turvallisuuden ja varautumisen periaatteiden hyväksyminen ja avaan asiasta keskustelun. En näe tähän kohtaan yhtään pyydettyä puheenvuoroa, jotenka päätän keskustelun ja päätetään hyväksyä Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen turvallisuuden ja varautumisen periaatteet liitteen mukaisesti. Ja esityslistan kohta 93 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 94, Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen toinen osavuosikatsaus. Ja tästä sitten avataan keskustelu. Näin, ja ensimmäisen puheenvuoron käyttää Pirkko Letto. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut kuulijat. Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen talousennuste on huolestuttava. Onhan se 60 miljoonaa alijäämäinen tämänhetkisen tiedon mukaan. Alijäämä on kasvanut vahvistetusta talousarviosta. Alijäämäisiä ennusteita näyttää tulevan myös muilla hyvinvointialueilla, erityisesti Uudellamaalla. Suurimmat talousarviopoikkeamat meillä näyttävät syntyvän henkilöstömenoista, työvoiman vuokrauksesta ja palvelujen ostosta, joissa hinnat ovat karanneet. Talous on väline turvata perustehtävät, sosiaali-, terveys- ja pelastuspalvelut, jotka hyvinvointialueen tulee lain mukaan järjestää. Hyvinvointialueemme talouden tilannetta on pohdittu myös aluehallituksessa. Alijäämään on todettu vaikuttavan myös niin sanotut siirtyvät kustannukset, siis kustannukset, jotka soten siirtyminen Vantaalta ja Keravalta on aiheuttanut. Siirtyvistä kustannuksista on havaittu puuttuvan muun muassa ICT-kuluja, vyörytyksiä, sote-kiinteistöjen korjauskustannuksia ja niin edelleen. Näitä kustannuksia on nyt rivakasti lähdetty tutkimaan, sillä aikaa korjausliikkeeseen on vain vuoden loppuun. Samoin on todettu Apotista THL:lle siirtyvistä suoritteista puutteita, vajausta, millä on vaikutuksensa suoraan rahoitukseemme. Myös tätä on lähdetty korjaamaan. Edellä mainituilla virheillä on arvioitu olevan kymmenien miljoonien eurojen vaikutus valtiolta saamaamme rahoitukseen. Somekerroin on yksi elementti, joka määrittelee valtion rahoitusta. Somekerroin painottuu terveystietoihin, eikä se huomioi muun muassa lastensuojelun tai vanhustenhoivan tarvetta alueella. Aluehallitus tulee laatimaan edunvalvontajaoston avustuksella lausunnon somekertoimen uudelleen harkinnasta ja toteutuksesta toimitettavaksi valtion hallintoon. Talouden haasteet ovat suuret niin hyvinvointialueilla kuin HUS-yhtymässä, jossa tämänpäiväisessä hallituksen kokouksessa saimme tietää, että alijäämän ennuste on 95 miljoonaa euroa, kun osavuosikatsauksessa tuo alijäämä on kerrottu olevan noin 3 miljoonaa. Nyt tarvitaan siis HUSin, Helsingin ja hyvinvointialueiden yhteinen tarkka pohdinta siitä, miten alueen asukkaille voidaan turvata lakisääteiset perus- ja erikoishoidon palvelut. Miten tämän vuoden ja tulevien vuosien valtion rahoitus saadaan Uudellamaalla oikealle tasolle. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavan puheenvuoron käyttää Timo Laaninen. Marjo Vakker. Oli jo eteenpänä kuin luulinkaan. Ja puhujat sitten, jos haluatte tulla tänne eteen puhumaan, niin te voitte vaikka valmistautua etukäteen sitten, niin ei tarvitse odotella. Ole hyvä, Marjo. Kiitos, puheenjohtaja. Ja hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja kaikki muut kuulijat. Vantaan ja Keravan hyvinvointialue. Sosiaali-, terveys- ja pelastustoimi on edelleen merkittävän muutoksen alla. Tämä muutos on puhuttanut ja mietityttänyt etenkin talouden riittävyyden näkökulmasta, ja tämä mietintä ei saa loppua. Nyt toisen osavuosikatsauksen osalta olemme päässeet valmistelutyöstä konkretiaan. Se, että meillä on erittäin osaava ja asiantunteva joukko rakentamassa hyvinvointialuettamme,
Valitettavan haasteen työskentelylle luo tämä taloustilanne. Haasteet ovat merkittävät. Alijäämä ei ole pelkästään huoli paperilla, vaan myös käytännössä. Kuinka tämän taloudellisen haasteen me ratkaisemme? Etenkin kun hyvinvointialueilla ei ole tällä hetkellä mahdollisuutta tukeutua toisiinsa. Jokaisen hyvinvointialueen ollessa lähes samankaltaisessa tilanteessa. Meille on herännyt erittäin suuri huoli myös palveluiden ostojen suureellisuudesta. Miten voimme jatkossa toimia taloudellisesti haastavalla kentällä, jos palveluiden ostot vievät budjetistamme suurimman osan? ICT-kuluissa puhumattakaan. Haastetta lisää palvelujen ostoissa ylitysuhka, josta toki yhteisvaikutus asiakaspalvelujen palvelutarpeen kasvusta ja hinnan korotuksista on toki merkittävä. Olemmeko edelleen jatkossa hyvinvointialueena tilanteessa, jossa emme pysty tuottamaan itse palveluita ja palveluiden ostot uhkaavat perusterveydenhuollon toimivuuttamme? Perusterveydenhuollon toimivuuteen tulee nyt keskittyä ja se tulee vahvistaa sille tasolle, että palveluiden saatavuus toteutuu. Terveysasemilla käyttöön otettu ratkaisijatiimimalli on hyvä suuntaviiva juuri tähän liittyen, jonka odotetaan parantavan hoitoon pääsyä. Arvoisa puheenjohtaja, myös aiemmin tärkeitä nostoja ovat olleet mielenterveys- ja päihdepalveluiden saatavuus sekä lasten ja nuorten ja perheiden osallisuus, ikääntyvää väestöä unohtamatta. Toisessa osavuosikatsauksessa todetaankin, että nuorten mielenterveyspalveluiden saatavuus on hyvällä tasolla. Tämä vaatii kuitenkin jatkuvaa työtä. Tarvitsemme yhteistyöhön mukaan koko hyvinvointialueemme. Loppuun voisinkin todeta, että suuntaviivamme tulisi olla sanomassa: rakenna, älä riko. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavan puheenvuoron käyttää Timo Laaninen ja valmistautuu Tiina Tuomela. Ole hyvä, Timo. Kiitos, puheenjohtaja. Meillä on siis käsittelyssä Vantaan Keravan hyvinvointialueen toisen vuosineljänneksen katsaus. Ja ajattelin aloittaa kansalaisten, meidän asukkaiden näkökulmasta. Puoli vuotta olemme nyt vastanneet näistä palveluista. Ja jos aloittaisi siitä päästä, että mitään katastrofia ei tapahtunut, kuten monet ehkä pelkäsivät vielä vuosi sitten. On lääkäriin pääsee, ei ihan siinä ajassa, kun on tavoitteena. Kaikki palvelut pelaa jo välttävästi, sanotaan tyydyttävästi. Paljon parannettavaa. Ihmiset on vähitellen oppineet myös netistä löytämään ne puhelinnumerot, varaamaan aikoja ja näin poispäin. Toki monia puutteita, mutta kohtuudella tämä itse palvelujärjestelmä on käynnistynyt sitten kansalaisten näkökulmasta, joka tässä varmaan se kaikkein tärkein on. Sitten on suuri huoli. Tässä on jo monessa puheenvuorossa tai aiemmissa puheenvuorossa pyöritelty näitä numeroita. Aivan julmettu alijäämä on tekeillä, mitkä ne lopulliset luvut sitten ovatkaan. Tuntuu joka päivä olemaan vähän erilaisia numeroita pöydässä, kun puhutaan, että paljonko tämä hyvinvointialue, saatikka sitten tuo HUSi, on alijäämää tekemässä, joka oli tuossa uusi tieto. Ja tämä on valitettavasti semmoinen ongelma, että tämä ei ole meidän ratkaistavissa pelkästään, vaan tässä on ratkaisevassa asemassa nyt kulloinenkin maan hallitus, tällä kertaa Petteri Orpon hallitus. Me emme ole yksin, kaikki hyvinvointialueet yhteensä tulee tekemään tänä vuonna vissiin pitkälti toista miljardia alijäämää. Ja nyt on kysymys siitä, että miten tätä ongelmaa ryhdytään käsittelemään. Kaksi vaihtoehtoa. Joko hallitus panee tämän kunnianhimoisen talousohjelmansa täytäntöön, leikkauslista pöytään ja niin poispäin. Näinkin voidaan menetellä, mutta sitten pitäisi samalla myös lainsäädäntöä muuttaa, luopua niistä tietyistä palvelustandardeista, jotka lakeihin on kirjoitettu, missä ajassa pitää päästä hoitoon tai saada muuta palvelua. Tai sitten katsoa vähän pidemmällä tähtäimellä ja antaa mahdollisuus hyvinvointialueelle tätä sopeutumista tehdä siten, kun lakipykäliin on kirjoitettu. Itse kannatan tätä jälkimmäistä vaihtoehtoa, että
kaikki puolueet tässä maassa on tätä uudistusta ollut vuorollaan tekemässä, niin nyt olisi kohtuullista, että yhdessä katsottaisiin semmoinen malli, jolla tämä käytännössä sitten päästään eteenpäin ja kohtuullisella aikataululla sitten nämä taloudet saadaan tasapainoon. Varmaan siitä voidaan olla yhtä mieltä, että sitä todellista uudistusta pitää myös tehdä. Miten tehokkaammin tuotamme palveluita ja etsimme kaikki tehostamisen tarpeet, mutta kyllä tämä aikaa vielä vaatii. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Tiina Tuomela ja valmistautuu Jari Sainio. Ole hyvä, Tiina. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvä. Painapas. No nyt kuuluu. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät kuulijat. Kiitos hyvästä osavuosikatsauksesta. Olemme jo edellisissä puheenvuoroissa kuulleet, että ongelmia on paljon, mutta tiedostamme myös sen, että ongelmat, joiden kanssa painimme, ovat samoja eri puolella Suomea eri hyvinvointialueilla. Nostan tässä puheestani kaksi asiaa, henkilöstöasiat ja ikäihmiset. Ensin henkilöstöön. Henkilöstön riittävyys ja rekrytointiongelmat ovat kaikilla toimialoillamme yhteisiä. Puuttuu lähihoitajia, sairaanhoitajia, lääkäreitäkin, psykologeja, terapeutteja. Palkkaus on merkittävä houkuttelija alalle, mutta myös työn ja työaikojen joustavuus, jatko-opiskelun mahdollisuudet ja hyvä, osallistava, ruohonjuuritason työnjohto ovat merkittäviä toimia. Näitä kaikkia varmasti ollaankin jo huomioitu. Ja lisäksi positiivinen brändivaikuttaminen on myös jo käynnissä. Me tarvitsemme tekijöitä, jotta palveluketjut toimivat, palvelujen saatavuus paranee ja jotta voimme luopua kalliista vuokratyövoiman käytöstä. Sitten muutama sana senioreista. Seniorineuvonnan puhelumäärät ovat kasvaneet alkuvuoden aikana lähes 50%. Palvelulupaus takaisin soitosta 2 tunnin sisällä ei ole toteutunut resurssipulan takia. Lisäksi nyt myös huoli-ilmoitusten määrä on kasvanut alkuvuodesta. Juttelin viikonloppuna Tikkurilan markkinoilla muutaman yksin asuvan ikäihmisen kanssa. He kertoivat, että yksinäiset vanhukset kokevat turvattomuutta ja epätietoisuutta, mihin ottaa yhteyttä, kun jotain sattuu. Seniorineuvolan kaltainen palvelu myös toimintakykyä vahvistavana ennaltaehkäisevänä toimintana olisi tervetullut lisä seniorineuvonnan rinnalle. Ikäihmisten mielen hyvinvoinnin parantamiseksi on onneksi käynnistynyt, toki säätiön rahoittamana ohjelma Myyrmäen ja Havukosken alueilla. Ja lisäksi etsivää vanhustyötä ja hyvää senioritoimintamallia kehittävä hyvä ikähanke on käynnistynyt. Nämä ovat hyviä hankkeita, mutta niitä tuleekin vakinaistaa alueen pysyväksi toiminnaksi. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Jari Sainio ja valmistautuu Pirjo Luokkala. Ole hyvä, Jari. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Osavuosikatsaus kertoo meille haastavasta tilanteesta, jossa uusi käynnistynyt organisaatio on selvinnyt lakisääteisten velvoitteiden toteuttamisesta. Kuulemme tästä jo ensimmäisessä osavuosikatsauksesta ja olemme menneet jälleen hieman eteenpäin ajassa, mutta haasteet ovat edelleenkin hyvin samankaltaiset. Hyvinvointialueen keskeinen strateginen tavoite on parantaa palvelujen saatavuutta ja saavutettavuutta. Henkilöstön saatavuusongelmat ovat lähes kaikilla hyvinvointialueen tehtäväalueilla merkittävä haaste palvelujen saatavuuden parantamisessa. Osavuosikatsauksessa todetaan, että palvelutarpeen kasvu ja henkilöstön saatavuusongelmien vuoksi järjestämisvastuun toteuttamiseksi on jouduttu käyttämään ostepalveluita ja vuokratyövoimaa suunniteltua enemmän. Tästä huolimatta meillä on runsaasti tekemistä keskeisten palvelujen tarjoamisessa. Esimerkiksi hoitoon pääsy sekä perusterveydenhuoltoon että erikoissairaanhoitoon on edelleenkin pitkien jonojen takana.
Perhepalvelujen toiminta ei näytä tukevan riittävästi lapsiperheitä ja heidän palvelutarvettaan. On mainittava tässä yhteydessä muutama positiivinen asia, joka täällä äskettäin tuli jo esille, eli terveysasemilla käyttöön otettu ratkaisetiimimalli. Siitä on tullut paljon kiitosta ja se kiitos kuuluu ja jakaa tekijöille. Eli Korsossa, Myyrmäessä ja Keravalla asiat on hoitunut kuulemma erittäin hyvin. Mikä on huolestuttavaa, kevään ja kesän aikana hyvinvointialueen taloustilanne on muuttunut entistä haastavammaksi. Kuulimme, että siirtoviivepäivien määrä tai kustannus on kasvanut. Lasten ja nuorten ja perheiden palvelujen menot ovat kasvaneet runsaat 14 miljoonaa. Aikuissosiaalityön ja vammaispalvelujen kulut kasvaneet 8 miljoonaa, vanhuspalvelujen 10 miljoonaa ja niin edelleen. Eli noin 38 miljoonaa ylimääräisiä tai ylitysmenoja, joita emme aikaisemmin osanneet arvioida. Ryhmämme mielestä hyvinvointialueella valmisteilla oleva uudistusohjelma ohjelmassa tulee esittää toimenpiteitä, joilla ratkomme tulevat haasteet niin talouden, palvelutuotannon kuten henkilökunnankin osalta. Meidän mielestämme tällä hyvinvointialueen uudistusohjelmalla on erittäin merkittävä vaikutus tulevan vuoden sekä seuraavien vuosien taloudessa sekä toiminnassa. Ja toivomme ja odotamme, että sieltä tulee konkreettisia esimerkkejä meille. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavan puheenvuoron käyttää Pirjo Luokkala ja valmistautuu Soile Eriksson. Ole hyvä, Pirjo. Joo, kiitoksia puheenjohtajalle ja hyvät kuulijat. Mä en mene näihin asioihin juuri ollenkaan, mitä on jo kerrottu. Puhun lapsista. Henkilöstön saatavuusongelmat on merkittävä haaste palveluiden saatavuuden parantamiselle lähes kaikilla toimialoilla. Hanskoja emme voi kuitenkaan pudottaa kädestä toteamalla, olemme jo lähes kaikkemme tehneet selvitäksemme. Hyvinvointialueen arki on lastemme arki, ja me valtuutetut vastaamme osaltamme siitä, että lasten arki on paras mahdollinen Vantaalla ja Keravalla. Muistammeko me valtuutetut, että lasten etu on ensisijainen kaikessa päätöksenteossa? Tämä on kansainvälinen velvollisuutemme, sitoutumisemme ja lasten ihmisoikeus. Muistammehan lasten edun ensisijaisuuden kaikkia päätöksiä tehdessämme. Muistammehan. Valtuutettuina olemme valmiita tukemaan lasten ja perheiden toimialaa luovien ratkaisujen löytämisessä, esimerkiksi lastensuojelun kuntoon laittamisessa, jotta myös haasteellinen lastensuojelun toiminta-alue tulee hoidettua meidän valtuuston hyväksymällä ja edellyttämällä tavalla ja määräajassa. Talousarvion sitovissa tavoitteissa lupaamme, että vahvistamme hyvinvointia ja turvallisuutta vaativalla vaikuttavilla ennaltaehkäisivillä ja varhaisen tuen palveluilla. Tarkoittaako tämä erityisesti vanhemmuuden ja huoltajuuden tukemista sekä aikaisempaa tiiviimmän yhteistyön käynnistämistä neuvoloiden, päiväkotien ja koulujen kanssa? Lupaamme myös sitovissa tavoitteissa, että arvostamme henkilöstöä. Toivomme toki, että palkan lisäksi työssä viihtymiseen, työn johtamiseen ja hyvinvointiin kiinnitetään entistä pontevammin toimialalla huomiota. Palkka ei ole ainoa konsultti, mutta on se aika vahva konsultti. Sen kaikki tiedämme. Kaikki keinot on nyt otettava käyttöön, jotta lasten ja nuorten hyvinvointia voidaan vahvistaa, jotta lasten, nuorten ja perheiden matalan kynnyksen palveluihin pääsy nopeutuu muissakin kuin kasvatuksen ja perheneuvolan tiimissä. Ja että avohuollossa nyt olevilla lapsilla voidaan nimetä lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä. Hyvät kuulijat, kysyn. Olisiko kotiin tuotavat ennaltaehkäisevät avopalvelut sittenkin inhimillisempiä kuin raskaat lastensuojelulliset laitospalvelut?
Perheiden erityispalveluiden palvelualue on nyt keskeisessä roolissa, kun valtuuston sitovien tavoitteiden toteuttamista arvioidaan. Kuuluuhan palvelualueelle juuri avo- ja sijaishuollon sosiaalityö, lastensuojelun kotiin vietävät palvelut, muun muassa tehostettu perhetyö, ympärivuorokautinen perhekuntoutus sekä lastensuojelun sijaishuollon laitos- ja perhehoidon palvelut. Koska suurimmat haasteet kohdistuvat nyt lastensuojelun avohuoltoon, palvelualuetta tulee meidän tarkastella suurennuslasilla. Onhan lasten etu meidän kaikkien etu. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavan puheenvuoron käyttää Soile Eriksson ja valmistautuu Riitta Särkelä. Ole hyvä, Soile. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kuulijat. Osavuosikatsauksessa todetaan, että lasten, nuorten ja perheiden toimialan henkilöstön saatavuustilanne on ollut kriittinen, muun muassa opiskeluhuollon ja perheneuvolapsykologien osalta. Tilanne näkyy esimerkiksi siten, että opiskeluhuollon psykologille on seurantajaksolla päässyt tarvittaessa 7 päivässä, perusopetuksessa vain 65% tarvitsijoista, toisella asteella 83%. Koko vuoden ennuste lupailee vain hyvin pientä helpotusta tilanteeseen. Talousarviossa tavoitetilaksi on asetettu 100% toteutuminen. Myös oppilas- ja opiskelijahuoltolaki edellyttää, että opiskeluhuollon psykologin puheille on päästävä viimeistään 7. oppilaitoksen työpäivänä. On kestämätön ajatus, että hyvinvointialueemme lapset ja nuoret eivät saa tätä matalan kynnyksen apua siten kuin laki meitä velvoittaa. Opiskeluhuollon psykologien vajeen, kuten monen muunkin henkilöstöryhmän vajeen paikkaamiseksi, on hyödynnetty ostopalvelua. Opiskeluhuollon kohdalla ostopalvelu on ongelmallista, koska sen turvin voidaan toteuttaa lähinnä lapsille ja nuorille tehtäviä tutkimuksia. Opiskeluhuolto on kuitenkin paljon muutakin. Se on ensisijaisesti yhteisöllistä, ennaltaehkäisevää työtä. Sen toteuttamiseksi tulee psykologin työskennellä koululla tai oppilaitoksessa yhdessä muun henkilöstön sekä oppilaiden ja opiskelijoiden kanssa. On tärkeää, että tarpeelliset tutkimukset saadaan hoidettua edes ostopalvelun turvin, mutta psykologivajeen paikkaajaksi siitä ei pidemmän päälle ole. Siksi on tehtävä kaikki mahdollinen oman henkilöstön saamiseksi ja pitämiseksi. Hyvinvointialueella on tehty ratkaisuja, joilla pyritään parantamaan henkilöstön saatavuutta. Niiden vaikutuksia on seurattava tarkasti ja tarvittaviin lisätoimiin ryhdyttävä. On rohkeasti jatkettava uudistuksia, joilla parannetaan työoloja ja työnantajakuvaa, sekä löydettävä keinot, joilla erottautua positiivisesti. Onhan tavoitteenamme olla asukkaalle ja työntekijälle Suomen paras hyvinvointialue. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Riitta Särkelä ja valmistautuu Siru Kauppinen. Ole hyvä, Riitta. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät aluevaltuutetut ja arvoiset muut kuulijat. Haluaisin kiittää osavuosikatsauksesta, joka sisältää myöskin joitakin myönteisiä signaaleja, joita meidän täytyy noteerata, koska on tavoite rakentaa parasta hyvinvointialuetta. Mutta paljon on tehtävää ja suurin huoli liittyy, niin kuin täällä on todettu, talousennusteeseen ja alijäämään, joka sinne on rakentumassa erittäin isoksi. Täällä on tullutkin jo nostettua esille, että kustannusten kasvu löytyy sieltä taustalta. Ja nyt kun jatkossa puhun lasten ja perheiden näkökulmasta, niin myöskin palveluiden ostot. Minusta on tärkeää tunnistaa ja todeta se, että kun Vantaa-Kerava-alueella lastensuojelu, lasten ja perheiden palvelut on yksi näitä kriittisiä asioita, tuottaa isoja kustannuksia, niin samalla myöskin kannan huolta siitä, että sosiaaliturvaan liittyvät leikkaukset, jotka nyt on suunnitelmissa, tulevat kasvattamaan lasten ja perheiden hätää entuudestaan ja entisestään.
Pirkko Letto täällä totesi jo, että hyvinvointialueen rahoituskriteereissä on iso rakenteellinen pulma. Eli se ei tunnista sosiaalipalveluita ja nyt kun puhun lapsista ja nuorista, niin lastensuojelua. Ja tähän me tarvitaan ehdottomasti muutos ja se on maan hallituksen käsissä, ei muiden käsissä. Meillä on tapahtumassa paljon kehittämistyötä lasten ja perheiden palveluiden alueella. Se on todella tärkeää, mutta meillä on monta erittäin isoa kipukohtaa. Lastensuojelussa lain velvoite 35 asiakasta per sosiaalityöntekijä ei toteudu siksi, että vakansseja on riittämättömästi. Vuoden 2024 alussa vaade on 30 asiakasta per sosiaalityöntekijä. Ja tässä tietysti miettii, että onko se asia, jota pitäisi kenties arvioida uudelleen. Palvelutarpeen arviointia ei ole pystytty tekemään yli 400 lapselle. Onneksi kuitenkin sitten tiimillä on turvattu näiden lasten tilannetta. Perheneuvolan odotusaika on 121 vuorokautta ja siitä on arvioitu, että meidän strateginen tavoite ei tule toteutumaan. Ja lastensuojeluilmoitusten määrä on kasvanut 12%. Positiivisia asioita on se, että lasten ja nuorten mielenterveys-, päihde- ja riippuvuuspalveluiden alueella tapahtuu paljon kehittämistä, missä syntyy isoja kustannuksia. Asiakassegmentointi on käynnissä ja ajattelen, että näitä myönteisiä prosesseja meidän täytyy ehdottomasti tukea ja viedä eteenpäin. Ja siinä mielessä huolehtia siitä, että uudistamista tapahtuu, kehittämistä tapahtuu. Sanoisin lopuksi sen, että valtiolla on aina vastuu riittävistä sosiaali- ja terveyspalveluista ja se viesti on minusta tärkeä kaikille hallituksille, niin edellisille kuin nykyisellekin. Ja täällä taisi Pirkko Letto jo todeta tuon rahoituslain 11 pykälän ja siihen voidaan myöskin vedota, että jos vakava riski on siitä, että riittäviä sosiaali- ja terveyspalveluita ei voida turvata, niin silloin on mahdollisuus myöskin ja velvoite valtiolla turvata riittävät aika lisäresurssit. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Sirpa Siru Kauppinen ja sitten valmistautuu Jussi Saramo. Ole hyvä, Siru. Noin. Tässä jatkan edellisiä puheenvuoroja, sillä mitä jäi sanomatta. Taloustilanne ei saa estää säästöjen tekemistä investoinneilla. Pitäisi voida investoida varhaisen apuun, vaikkapa mielenterveyspalvelussa. Se on niin paljon halvempaa sitten verrattuna siihen, että on sitten liian myöhään suurten haasteiden edessä. Tai ikäihmisten kuntoutukseen ja hoivaan ja niin edelleen. Näiden investointien kannattavuus olisi vahva. Ja näiden ontuminen on yksi selkeä syy sosiaali- ja terveyspalveluiden kustannusten kasvamiselle. Oikea-aikainen oikea hoito ja tuki ovat taloudellisesti tehokkainta. Apotti on tärkeää saada sujuvaksi, sillä jokainen ylimääräinen minuutti toistuessaan koko henkilökunnalle jokaisessa asiakaskontaktissa joka päivä on valtava ja turha kustannus. Lääkäreiden aikaa tarvitaan enemmän lääkärin työhön ihmisen kanssa, ei tietokoneen kanssa säätämiseen. Apotin vaatimusten kanssa on pakko olla aiempaa topakampi ja vaatia hyvää. Koska vuokratyöläiset vievät lähes tuplahinnan omiin verrattuna, tulisi etsiä jokin koukku, millä saamme omia. Pitäisi harkita vaikka ABCD-henkilöstömatkalippua tai jotain muuta, mitä yksityisellä ei ole tarjota. Kiitos henkilökunnalle. Kaikesta selvitään, vaikka se vaatii tarkkuutta ja luovuutta ja ehkä hallitukseltakin jotain. Pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta perustuu siihen, että työllisyysaste on korkea. Sen edellytys on se, että ihmiset voi hyvin, hoidetaan nopeasti ja jaksavat henkisesti. Lapset, perheet, ikäihmiset odottavat yksinäiset nuoret ja työikäiset ja niin edelleen. Hyvinvointialueen palveluiden sujuva ja kattava toiminta ja tuki on tärkeä koko Suomen talouden ja koko yhteiskunnan ylläpitämiseksi. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Jussi Saramo ja valmistautuu Pia Lohikoski. Ole hyvä, Jussi. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja.
Ihan muutama iso perusasia muistiin. Kun 2019 ennen sote-uudistusta, ennen koronaa, kunnat hoiti nämä sote-palvelut ja ne oli suurin osa kuntien toimintaa, niin kunnat otti yli 3 miljardia velkaa, enemmän kuin valtio. Ja suurin syy tähän oli tietysti soten alibudjetointi, mutta kunnat pystyivät nostamaan veroja, ottaa velkaa tai leikata jostain muilta sektoreilta, jotta he pystyivät tätä alijäämää täyttämään, mutta sitä hyvinvointialueet ei voi tehdä. Ja nyt kun tämä rahoitus siirtyi kunnilta sellaisenaan hyvinvointialueelle, ainoastaan tuli tämä indeksi päälle, niin on tietysti selvää, että sitä vajetta, joka johtui siitä alibudjetoinnista, niin seurasi myös mukana. Ja kunnathan eivät enää juuri keskimäärin velkaa ota. Ja kun hyvinvointialueet eivät voi ottaa velkaa, niin käytännössä käy niin, että tällaisella taikatempulla on sitten talous, julkinen talous paremmassa kunnossa, mutta sitähän se ei tietenkään ole. Tässä on puhuttu Uudenmaan sote-alueesta, mutta Pirkanmaan, Suomen suuri hyvinvointialue, niin käy 20 000 työntekijän YT-neuvotteluja, anteeksi, muutosneuvotteluja, tavoite vähentää 500 työntekijää. Siellä melkein 100 miljoonaa on tämä vaje. Tämä vaje on käytännössä kaikilla hyvinvointialueilla. Ja nyt sitten tässä tilanteessa hallitus, siis valtioneuvosto, Suomen hallitus suunnittelee vielä lisäleikkauksia, niin jokainen ymmärtää, että tämä on täysin mahdoton yhtälö tilanteessa, jossa Suomessa sote-palvelut kuitenkin tuotetaan vielä verrokkimaita halvemmalla jo valmiiksi. Ja nyt olen jättänyt aloitteen siitä, että Vantaan Keravan hyvinvointialue vetoaa valtioneuvostoon, jotta se nopeasti järjestää lisärahoitusta. Mutta sen lisäksi tietysti on hyvä huomata tämä, mikä tässä on noussut esiin, että meillä on kuitenkin velvollisuus hoitaa lakisääteiset palvelut. Ja meillä on lakisääteinen velvollisuus siihen. Ja minusta, kun me nyt nähdään, että me ei siitä selvitä sillä rahalla, mitä eikä mikään suomalainen hyvinvointialue selviä siitä sillä rahalla, mitä nyt oikeistohallitus esittää, niin silloin ei ole muuta mahdollisuutta kuin hoitaa ne palvelut ja sitten käyttää loppuvuosi valtion rahoitusta. Ja tietysti tässä on se uhka, että jos näin tekee useamman vuoden peräkkäin, niin sitten valtio yhdistää näitä tappiollisia hyvinvointialueita, mutta käytännössä silloin heidän pitäisi yhdistää kaikki Suomen hyvinvointialueet, koska ne tulevat kaikki olemaan miinuksella. Joten nyt tehdään kaikki sen eteen, että me saadaan mahdollisimman hyvät palvelut mahdollisimman kustannustehokkaasti, mutta ei lähdetä leikkaamaan mitään ylimääräistä, se olisi täysin vastuutonta. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Pia Lohikoski ja valmistautuu Niina Nummela. Ole hyvä, Pia. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Palauttelin tässä mieleeni, kun lueskelin tätä asiakirjaa, näitä meidän talousarvion 2023 sitovia tavoitteita, joissa me vahvistamme hyvinvointia ja turvallisuutta ja me parannamme palveluja. Ja täytyy sanoa, että valitettavasti kyllä, vaikka niin kuin monessa kohtaa täällä meille todistellaan, että palvelut ovat parantuneet, niin meidän kuntalaisilta, ainakin Keravan puolelta, tulee päinvastaista viestiä hyvin paljon. Ja tämä päinvastainen viesti koskee monia eri asioita. Se koskee hyvin usein hammashoitoa, joka meillä Keravalla toimi aikaisemmin aivan mallikkaasti. Sinne pääsi, se oli lähellä. Jonoja toki saattoi olla, mutta nopeasti kuitenkin sai yhteyden ja palattiin asiaan ja nyt tulee päinvastaista viestiä. Ja itsekin en voi olla ihmettelemättä sitä, että millä tavalla se, olen ennenkin tästä täällä puhunut, millä tavalla se meidän aluetta palvelee, että keravalaiset tuovat lapsensa nyt hammaslääkäriin Vantaan puolelle, kun saamme aikoja tänne. En vaan ymmärrä tätä vieläkään, että miten tämä meidän palvelu näin paranee, kun joudumme matkustamaan, ottamaan töistä vapaata omalla kustannuksella. Ja nyt sitten toinen asia, minkä hammashoidon lisäksi haluan ottaa esiin, koskee myös lasten ja nuorten palveluita.
Täällä slaideissa, kun katsoo näitä, täällä on meillä 100 sivua tekstiä, niin täällä sivulla 33, kun on lasten, nuorten ja perheiden palvelujen toimiala, niin täällä on tämä kouluterveydenhuollon laajoihin ja määräaikaisiin terveystarkastuksiin osallistuneiden osuus oppilasmääristä, niin täällä pelkkää Vantaata lukee, Keravaa ei lainkaan. Ja tässä kohdassa kysyn, että herättääkö muissa aluevaltuutetuissa huolta tämä, että meillä niin paljon nyt turvaudutaan näihin ostopalveluihin ja ostopalveluiden kilpailutus on epäonnistunut tässä aika huonoksi mennyt tilanne, kun kasiluokkalaistenkin terveystarkastuksia viime keväänä jäi tekemättä ja tänä vuonna saatiin sitten viestiä, että lääkäri on ostopalvelulääkäri ja nämä lapset sitten saavat palvelusetelin, jolla he saavat mennä koululääkäri vastaanotolle, joka heille kaikille kuuluu, Helsinkiin, Espooseen tai Vantaalle. Ja siinä vielä mainittiin, että omalla kustannuksella saa matkustaa. Niin onko tämä tapa meillä ennaltaehkäistä lasten ja nuorten terveysongelmia? Sosiaalisia ongelmia, jää kohtaaminen tapahtumatta. Kuinka moni perhe voi järjestää vanhemman koko päivän vapaaksi, että lähtee kuljettamaan jonnekin toiseen kaupunkiin? Ja se kuitenkin ajatellaan, että jos se lääkäri olisi edes kilpailutettu niin, että se ostopalvelulääkäri tulee sinne koululle ja ottaa siellä vastaan, niin ihmettelen tätä tapaa toimia. Ja toivon kovasti, että tämä on viimeinen vuosi, kun tällaista erehdystä voi tapahtua. Tämä ei voi olla tarkoituksellista. Tänään on pakko olla vahinko. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Niina Nummela ja valmistautuu Maria Ahva. Ole hyvä, Niina. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Osavuosikatsauksesta voimme lukea huolestuttavia lauseita. Taloustilanne on muuttunut entistä haastavammaksi, rahoituspohja on muuttunut ennakoitua heikommaksi ja kustannuksia on arvioitu liian pieniksi. Tuliko tämä heikko taloustilanne jollekin yllätyksenä? Yksi suurimpia huolenaiheita ennen hyvinvointialueiden muodostumista oli hallinnollisten kulujen voimakas kasvu, ja näinhän tässä on käynyt. Oli päivän selvää, että hallinnolliset kulut kasvavat, kun täysin uudet toimielimet aloittavat. Henkilökunnan saatavuus on yksi hyvinvointialueiden suurista ongelmista. Myös vaihtuvuus on suurta. Tekijöitä kyllä on, kunhan palkka on kohdillaan. Tästä kertoo suuri vuokratyövoiman käyttöaste. Siellä on kyllä tekijöitä. Haluammeko siis maksaa suoraa työntekijöille vai kartuttaa vuokratyöfirmojen kassaa? Firmojen laskuttama lisäkustannus on merkittävä. Meidän on panostettava vuokratyövoiman rekrytointiin suoraan hyvinvointialueen palvelukseen. Säästö suoraan rekrytoinnissa olisi hyvin merkittävä. On vaikea keksiä isoja kustannussäästöjä tuovia tekijöitä, joten säästöt on rakennettava pienistä puroista. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavan puheenvuoron käyttää Maria Ahava. Ole hyvä, Maria, ja valmistautuu Sami Kanerva. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja, hyvät kuulijat. Erinomaisia puheenvuoroja ja hyviä nostoja osavuosikatsauksesta, joka oli hyvä ja perusteellinen. Oikeastaan haluaisin nyt vain muistuttaa tästä kokonaiskuvasta. Me ollaan vuoden alussa siirrytty hyvinvointialueelle ja aluksi jännättiin kauheasti, että miten tämä koko homma sujuu, miten saadaanko talous pyörimään, miten IT-puoli toimii ja pelaako palvelut, huomaako kuntalaiset palveluissa muutoksia. Ja kaikkihan sujuu ihan hirveän hyvin. Me siirryttiin ja kuntalaiset saa edelleen palveluita. Ja jonkin verran parannuksiakin on palveluihin jo saatu tehtyä, mutta iso laivahan kääntyy hitaasti. Ja paljon tässä on vielä niin kuin semmoista työtä edessä. Nyt oikeastaan haluaisin muistuttaa siitä, että kun tässä on ollut aika semmoista alakuloisia ja semmoisia huonoja mielikuvia maalaavia puheenvuoroja, niin kuinka innostuneita me kaikki oltiin silloin, kun päästiin tämä työ aloittamaan vuoden alussa. Kuinka innostuneita virkamiehet oli, kun päästään luomaan ihan uutta alusta lähtien. Päästään parantamaan palveluita. Meillä oli kaikilla se niin kuin sydämen asiana, että päästään parantamaan kuntalaisten palveluita. Ihan kaikkien lasten, nuorten ja vanhusten ja työikäistä ja on hammasta ja sosiaalipuolta ja kaikkea. Niin mä haluaisin, että löydettäisiin taas se ihana into ja keskitytään siihen hyvään, mitä me voidaan tässä tehdä.
Meillä on paljon tämmöisiä lakisääteisiä velvoitteita ja ne on nähty tarpeelliseksi, niin keskitytään siihen, mitä me voidaan täällä tehdä. Me voidaan tehdä tosi paljon hyvää. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro, Sami Kanerva. Ole hyvä ja valmistautuu Maarit Raja-aho. Joo, voisin jatkaa tuosta, mistä kollega jo aloitti, eli tämä tällainen kehittäminen ja tulevaisuuteen katsominen. Tietenkin on tärkeää, että pidetään lainsäätäjien ja valtakunnan budjetinjakajien viestintäyhteys kunnossa ja viedään viestiä, mutta toisaalta niin kyllä meidän täällä täytyy myöskin miettiä, mitä me voidaan itse tehdä juurikin täällä hyvinvointialueella. Ja sen takia mä tässä nyt kannustaisin erityisesti katsomaan, miettimään ja ideoimaan sitä, että millä tavalla me voidaan tätä meille annettua budjettia käyttää tehokkaammin ja mitä me voidaan tehdä eri tavalla kuin ennen, koska ne on ne keinot, mitä meillä on tässä käsissämme. Meidän täytyy voida miettiä, tarviiko kaikkien palveluiden olla juuri sellaisia kuin ne on nyt, vai voiko osa esimerkiksi toteutua kevyemmin. Näissä on välillä lainsäädäntö rajoitteena, ja siinäkin tarvitaan edelleen sitä viestintää lainsäätäjiin, että ei ainakaan nyt lainsäädännöllä pyritä rajoittamaan meidän kehitystyötä. Mutta kaiken kaikkiaan tämällä lyhyellä puheenvuorolla kannustan kaikkia nyt kovasti ideoimaan ja toivoisin sellaista henkeä, että vaikka siinä ideoidessa saattaa tulla vähän ehkä liiankin lennokkaita ajatuksia, jotka ei sitten ehkä ole sellaisenaan toteuttamiskelpoisia, niin kyllä innovaatiohengessä niitäkin pitäisi pystyä sanomaan ääneen ja niistä voi sitten aikanaan kehittyä jotain sellaista, mikä sitten on ehkä toteuttamiskelpoista, mutta mikä olisi ehkä muuten jäänyt keksimättä. Kiitos. Seuraava puheenvuoro Maarit Raja-aho ja valmistautuu Antero Eerola. Ole hyvä, Maarit. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja ja hyvät kuulijat. Kiitos hyvistä puheenvuoroista ja nostoista. En lähde niitä nyt tässä toistelemaan. Osavuosikatsaus on alijäämäinen, kuten se on kaikilla hyvinvointialueilla. Toisilla enemmän, toisilla vähemmän. Hyvinvointialueiden koko alijäämä pyörii tällä hetkellä 1,2 miljardin paikkeilla. Huolet ovat ympäri Suomen hyvin samankaltaiset. Painotukset toki eroavat väestödemokratian eroavaisuuksien seurauksena. Isoilla alueilla ollaan jo lähdetty palveluverkkoa karsimaan ja suunnittelemaan jopa YT-neuvotteluja. Meillä tarkoituksena on käynnistää uudistusohjelma, koska tarpeen on suunnitella palvelut niin, että ne ovat vaikuttavia ja taloudellisia. Alueellamme palveluntarve kasvaa, joten tarve ei ole tällä hetkellä palvelujen karsimisille, päinvastoin. Työvoimapula ja siihen liittyen ostopalvelujen riistäytyminen käsistä ovat yksi iso haaste ympäri Suomen, ja siihen on löydyttävä kestävä ratkaisu. Samassa veneessä siis olemme koko Suomen hyvinvointialueilla. Viime viikolla meillä oli aluehallitusten puheenjohtajien verkoston kokous, jossa jaoimme yhteiset huolet ja tuskan, ja kuulimme myös ministeriöiden viime hetken kuulumiset. Saimme muun muassa kuulla, että nyt on menossa hallituksen esitys eduskunnalle hyvinvointialueiden rahoituksesta annetun lain muuttamisesta. Siellä on tarkoitus esittää hyvinvointialueiden toimintaan ja talouden ohjaukseen liittyvien lakisääteisten toimien selkeyttämistä. Lyhyesti se tarkoittaa sitä, että eri ministeriöiden päällekkäiset hyvinvointialueiden toimintaan ja talouden ohjaukseen liittyvät lakisääteiset välineet, kuten muun muassa neuvottelukunnat ja tavoitteet, yhdistetään. Tavoite on, että neuvottelumenettelyitä selkeytetään ja tuleville neuvotteluille saadaan vielä nykyistä selkeämmät tavoitteet. Kuten tiedämme, olemme autonominen alue, mutta valtion ohjauksen alla hyvin vahvasti. Mutta olemme alkutaipaleella hyvinvointialueiden kehittämisessä ja on tärkeää muistaa, että rakentavalla yhteistyöllä asiat pitää hoitaa ja kunnialla. Täällä tahdon kertoa teille siitä, että vaikka tilanne on talouden osalta hurja, haluamme silti jatkossa turvata palvelut asukkaillemme. Kun valtio meitä nyt ohjaa, on myös sen vastuu taata meille mahdollisuus hoitaa lakisääteiset tehtävämme. Ei ole tarkoituksenmukaista, että kaikki paine kohdistuu nyt hyvinvointialueiden päälle, ja uskonkin, että valtio tulee vastaan, jotta onnistumme yhteisessä tehtävässämme. Kiitos. Kiitos. Seuraava puheenvuoro Antero Eerola ja valmistautuu Sakari Rokkanen. Ole hyvä, Antero.
Arvoisa puheenjohtaja, tässä on kaikissa valtuutettujen puheenvuoroissa kannettu huolta näiden palveluiden tilasta, niin kuin tietysti ihan oikein onkin. Ja kyllä tämä oikeastaan tiivistyy kaikki ne ongelmat, mitä meillä sekä täällä meidän alueella että koko Suomessa hyvinvointialueella on, kilpistyy sanaan resurssipula. Kyllä jos meillä olisi enemmän resursseja sosiaali- ja terveyspalveluihin, niin se tarkoittaisi, että olisi vähemmän hoitojonoja, olisi vähemmän työvoimapulaa, olisi vähemmän hoitajapulaa ja erilaisia säästölistoja ei tarvitsisi miettiä. No, mitä tekee tässä suhteessa sitten maan hallitus? Se aikoo leikata sosiaali- ja terveyspalveluista vielä sellaiset 1,5 miljardia euroa, jotka tosin tulevat siellä niin kuin hallituskauden lopussa meidän saamamme selvitysten mukaan, mutta tarkoitus on kai, että tätä hyvinvointialuehommaa jatketaan vielä aika monta vuotta tästä eteenpäin. Eli siellä ollaan niin kuin vielä viemässä syvempään ahdinkoon hyvinvointialueita. No, ehkä jonkinlaiseksi vastineeksi sitten maan hallitus lupaa, että sote-palveluista tehdään NATO-yhteensopivia, ja se kuulostaisi parodialta, ellei se löytyisi hallitusohjelmasta tällainen kirjaus. En tiedä, saadaanko me vanhusten hoitoon sitten, tai tulevaisuudessa meilläkin NATO-standardia mukaista vanhusten hoitoa esimerkiksi. Mutta vakavasti ottaen, niin ihan muutama kommentti valtuutettujen pitämiin puheenvuoroihin. Valtuutettu Tuomela nosti täällä esiin seniorineuvonnan ja että tähän palvelulupaukseen ei pystytä vastaamaan. Mä itse soitin tänään seniorineuvontaan erään kansalaisen yhteydenottopyynnön perusteella. En 1,5 tunnin aikana päässyt sinne läpi ja sitten puhelu katkaisti ja sanottiin, että he yrittävät kolmen päivän sisällä soittaa takaisin. Valtuutetut Sainio ja Nummela nostivat esiin vuokrafirmat ja vuokratyöntekijät. Vasemmistoliiton valtuustoryhmä oli tuossa jokin aika sitten vierailemassa Myyrmäen terveysasemalla ja siellä kerrottiin, että tässä kesän aikana 6 hoitajaa on lähtenyt pois. Ja jokainen ilmoittaa syyksi liian pienen palkan. Jokainen. Moni heistä on sitten mennyt vuokrafirmaan töihin ja he tekevät sitä samaa työtä 1500 euroa korkeammalla palkalla. Eli kyllä näitä resursseja on. Sanotaan, että ei ole rahaa palkankorotuksiin, niin sitten sitä rahaa kuitenkin jostakin löytyy, kun on pakko tehdä tällaisia, niin kuin, tai joudutaan tällaiseen pakkorakoon. Ja sitten ihan lyhyesti vielä, mitä valtuutettu Lohikoski sanoi tästä koululaisten terveystarkastuksista, että he joutuvat yksityiselle Helsinkiä Vantaalle. Mä tätä aluehallituksen infotilaisuudessa kysyin meidän terveyspalvelujohtajalta. Hän sanoi, että ei hän oikein tiedä, mistä tämä johtuu. Eli me todella toivotaan, että tähän saadaan jonkinlainen selvyys. Valitettavasti me olemme tämmöisen puun ja kuoren välissä aluepäättäjinä. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Sakari Rokkanen. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Sallitaan varmaan alkuun lyhyt pieni sivupolku. Valtuutettu Eerola nosti esille tämän NATO-yhteensopivuuden. Se on oikeasti aika tärkeä asia. Monessa ammattiarmeijassa se lääkintähuolto, sotilassairaanhoito tulee sen armeijan puolustusvoimien sisältä. Suomessa pohjautuu kriisitilanteessa hyvinvointialueiden vastuulle. Se NATO-yhteensopivuus tarkoittaa vain sitä, että harjoitellaan ja luodaan prosessit sellaisiksi, että jos Suomi vastaanottaa sotilaallista apua, niin meillä on myös mahdollisuus turvata kriisitilanteessa liittouman sotilasterveydenhuolto ja sairaanhoito. Eli siis tärkeä asia, en naureskelisi tällä kulmalla. Isosta kuvasta. Täällä on arvoisa puheenjohtaja, käyty mun mielestä hyvää keskustelua ja monessa yhteydessä on tullut esille se, että ennen kaikkea tämä väestön ikääntymisen seurauksena kasvavat sote-menot on se haaste. Mitä tässä ratkotaan sekä valtiotasolla että hyvinvointialuetasolla? Haluan huomauttaa sen, että kun tämä sote-uudistus astui voimaan, kun verrataan hyvinvointialueiden velvoitteita ja rahoitusta, niin valtiovarainministeriö arvioi, että jo edellinen hallitus antoi 1 miljardin euron verran vähemmän rahoitusta kuin mitä oli velvoitteita. Eli se vaje oli olemassa jo ennen tämän hallituksen aloittamista. Rahoitusta ei olla leikkaamassa, rahoituksen kasvua pyritään hillitsemään. Tälläkin vaalikaudella joka vuosi käytetään soteen noin 1 miljardi euroa vuodessa enemmän rahaa kuin aiempana vuonna. Pyritään vaan hieman hillitsemään sitä sote-menojen kasvua. Ja sitten tätä hillintätyötä, eli missä tätä tavallaan tehdään, niin tämä vaatii mun mielestä hyviä puheenvuoroja ollut valtuutetuilla myöskin tiettyä norminpurkua, karsintaa valtion lainsäädäntöpuolella.
hoitotakuuta ei olla vaikka kiristämässä perusterveydenhuollon lääkärikäynneissä 14 vuorokaudesta edelleen, hoitajamitoituksessa ottaa vähän aika lisää, tämän tyyppisiä asioita, millä pyritään myös pitämään hyvinvointialueiden velvoitteet kohtuullisina. Mutta sitten se kuuluisa joku, eli tällä hetkellä näyttää siltä, että hyvinvointialueet kaikkien mielestä rahoitusmallissa on jonkinlainen ongelma, joka pitäisi korjata juuri oman hyvinvointialueen osalta. Mun mielestä on hyvä, että me nostetaan somemallin haasteita esille, että ei huomioi ehkä lastensuojelua täydellä painolla, mutta on hyvä muistaa, että joka ikinen hyvinvointialue on löytänyt myös siitä somemallistaan jonkun sellaisen tekijän, joka ei heidän mielestään riittävästi huomioi juuri heidän hyvinvointialueen rahoitustarvetta. Eli en laskisi meidän tulevaisuutta vaan sen varaan, että onnistumme somemallia päivittämään, vaikka se edunvalvonta onkin ihan paikallaan, vaan ennen kaikkea, mun mielestä on monissa puheenvuoroissa tullut se tärkeä asia esille, meidän täytyy ennen kaikkea itse tehdä uudistuksia, joilla me turvataan meidän hyvinvointialueen palvelut, mutta myöskin talous. Ja kehotan hyvinvointialueen virkakuntaa ja hyvinvointialueen johtajaa niin tekemään meille kunnianhimoisen uudistusohjelman. Lupaamme toteuttaa sen täällä. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro, Jussi Saramo, ole hyvä. Niin, kiitos puheenjohtaja. Pakko nyt vaan lyhyesti tähän todeta, että väite siitä, ettei leikata, vaan madalletaan kustannusten kasvua, niin ei tietenkään sillä logiikalla ei koskaan leikattaisi mitään, koska meillä on inflaatio ja meillä palkat nousee joka vuosi. Ja aina on ollut niin, että kustannukset nousee ja kun väestö vanhenee keskimääräistä enemmän, niin silloin kustannukset kasvaa keskimääräistä enemmän. Ja et ei ole nyt järkeä varmaan tässä valtuustossa nyt käyttää tämmöistä bluffia, mitä tuolla vaalikentillä ehkä on sitten parempi käyttää. Siellä on ihan suoria leikkauksia, jotka on näihin hoitotakuuseen ja sitten hoitajamitoitukseen, mutta sitten siellä on tietysti vielä näitä määrittelemättömiä, tämä melkein 1 miljardi euroa, jonka hallitus vaan olettaa, että mekin täällä keksitään joku tapa leikata, vaikka tosiaan palvelut täällä on jo halvempia kuin muualla maailmassa. Itse asiassa Vantaa-Keravan alueella halvempia kuin muualla Suomessa. Sen takia me ollaan tämän rahoitusjärjestelmän suurimpia voittajia, koska me ollaan tehty aikaisemmin aivan niin kuin poikkeuksellisen halvalla nämä palvelut, erityisesti Vantaalla, mutta myös Keravalla. Joten täytyy, niin kuin tosiasiat täytyy tunnistaa, varmasti tulevaisuudessa voidaan tehdä pienemmällä rahalla enemmän, mutta se ei kyllä muutaman vuoden, niin kun on vielä nämä aloituskustannukset, kun on aloituskustannukset, tämä siirtyvä vaje, minkä Rokkanen tässä hyvin totesi, että siellä on se 1 miljardin vaje, jonka itsekin totesin tässä aiemmin, ja moni muu on sen todennut. Ja sen lisäksi on vielä tämä koronahäntä, missä itse asiassa tässä puhuttu, niin kaikki tämä yhteensä, minusta on tärkeää, että VAKE, se ei ole mitään politikointia, vaan toteaa tosiasiat sekä valtioneuvostolle että julkisuuteen, ja ettei lähdetä mukaan siihen kelkkaan, että koetetaan jotenkin ympyröidä neliötä. Kiitos. Keskustelu on päättynyt. Näin. Ja mennäänpä sitten päätöksentekoon. Eli päätämme merkitä tiedoksi Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen osavuosikatsauksen 2/2023. Näin. Ja näin esityslistan kohta 94 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistan kohtaan 95 ja avaan keskustelun. Ja ensimmäisen puheenvuoron käyttää tarkastuslautakunnan puheenjohtaja Mika Niikko. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Tämä aluevaltuusto on asettanut 15 tavoitetta, meille sitovaa tavoitetta, joihin me pyritään tämän vuoden aikana. Ja kuten teillä on jaettu nyt tämä väliarviointi, niin siitä käy ilmi sitten myös se, että meillä ei nämä kaikki tavoitteet tule tänä vuonna saavutetuksi. Ja meillä on semmoinen 7 tavoitetta, joiden toteutuminen on epätodennäköistä. Ja mä nostasin nyt 3 asiaa tästä esille. Me voidaan käydä keskustelua siitä tästä enemmän tästä sisällöstä, mitä siellä väliarvioinnissa on. Hyvinkin paljon kuvattu myös yksityiskohtaisesti erilaisia haasteita ja asioita, mitä meillä on tässä
tänä vuonna edessä ollut ja on edelleenkin. Henkilön saatavuudesta se on paljon puhututtanut meitä kaikkia, ei vain tarkastuslautakunnassa, vaan myös valtuustossa täällä jonkun verran jo, ja tulee varmasti jatkossa puhututtamaan. Me muistamme, kun me aikaisemmin keskustelimme, oliko se viime vuonna siitä, että millä me saadaan näitä henkilökuntaa, näitä käsiä tekemään näitä tehtäviä, ja silloin virkamiehet on ansiokkaasti tehnyt erilaisia toimenpiteitä, yrittänyt kirkastaa tämän hyvinvointialueen erinomaisuutta ja työoloja ja mainetta. Ja sen lisäksi ovat sitten myös erilaisia kannusteita järjestäneet, ja ne on kyllä toiminut kohtuullisen hyvin, mutta täytyy tunnustaa, että ei riittävästi, koska meillä on tästä osaavasta työvoimasta edelleen kovasti pulaa, ja työntekijöiden saatavuushaaste vaikuttaa näihin toimintoihin. Ja sitten tietysti se vaikuttaa kohonneena kustannuksina, koska joudutaan ostamaan ulkopuolisia palveluita. Ja myös nämä palveluketjut hidastuvat, ja se tuottaa sitten asiakkaille myös ongelmia. Mutta tämä on asia, jota me seuraamme tarkasti, ja tässä varmasti myös uskon, että virkamiehet tekevät vielä uusia hyviä avauksia, jotta me saadaan tätä henkilökuntaa tänne lisää. Erityisenä huolenaiheena varmasti itse ainakin henkilökohtaisena tarkastuslautakunnan näissä keskustelussa kiinnitin huomiota siihen, että meillä on edelleen hyvin paljon lapsia, joilla ei ole vastaavaa sosiaalityöntekijää lastensuojelun puolella, ja heillä ei ole sellaista vastuuhenkilöä, joka pystyisi konkreettisesti paneutumaan niihin asioihin kunnolla. Ja tällä asialla erityisesti on kiire, jos me halutaan estää ne kertaantuvat kustannusvaikutukset, jos lasten asioihin ei pysty paneutumaan syvemmin ja ajoissa. Toinen asia on tämä talouden tasapaino. Ja tässä talousarvioinniston mukaisesti niin tämä Vantaan kerran hyvinvointialue olisi tekemässä noin 47 miljoonan euron alijäämän tänä vuonna. Ja suurimmat talousarvioylitykset ennustetaan tapahtuvan palveluostoissa. Ja sekä näiden aine- ja tavara- ja tarvikehankinnoissa, joissa on kohdannut kustannukset aika merkittäviä. Ja tarkastuslautakunta omalta osaltaan muistuttaa, että talouden tasapainottamistoimenpiteiden vaikutukset toteutuvat tavallisesti pidemmällä aikavälillä. Ja tämän johdosta hyvinvointialueen tulisi pyrkiä välttämään suuria alijäämiä yksittäisenä vuonna ja aloittamaan talouden sopeutustoimet hyvissä ajoin. Meidän ei pidä tuudittautua pelkästään sen varaan, että valtio tulee hätiin, kun alijäämää paljon tehdään. Toki tänä ensimmäisenä vuonna kaikki hyvinvointialueet Suomessa varmasti tätä alijäämää tekevät, mutta se ei automaattisesti tarkoita sitä, että me saadaan merkittäviä lisäyksiä, vaan päinvastoin voi olla tummia pilviä ilmassa, että enemmän vaaditaan näitä sopeutustoimia tulevaisuudessa hyvinvointialueelta. Ja kolmantena asiana lyhkäisesti nostan esille tämän strategisten tavoitteiden toteuttamisennusteen. Nämä 15 tavoitetta, sitovaa tavoitetta, joita valtuusto on asettanut talousarviovuodelle 2023, niin niiden toteutumissa ei kyllä keskiarvo hirveän suuri ole, jos meillä jää kuitenkin toteuttamatta tästä puolet näistä sitovista tavoitteista. Ja tässä on esimerkkinä henkilöstön hyvinvointia koskevan tavoitteen ennustetaan toteutuvan osittain, ja se osoittaa mielestäni sen, että tässä on ainakin rehellisesti katsottu asioita silmiin, että millaisia haasteita niissä on, eikä yritetty kirjata asioita siltäkään osin onnistuneeksi, koska siellä on pieniä haasteita, joita ei pystytty ratkaisemaan. Mutta nämä sitovat tavoitteet on kuitenkin nyt ne asiat, mihin me tämä loppuvuosi vielä panoudutaan, erityisesti tämän talouden osalta varmasti tullaan tarkastelemaan sitä, että mihin suuntaan tämä talouden kehitys vuoden loppuun mennessä toteutuu, ja me tullaan loppuraportissa varmasti ottamaan kantaa sitten ehkä hiukan yksilökohtaisemminkin joihinkin asioihin, mutta näillä alustussanoilla, puheenjohtaja, kiitos. Kiitos, ja keskustelu jatkuu, ja seuraavan puheenvuoron käyttää
Vaula Norrena, ole hyvä. Ja valmistautuu Ulla Kaukola. No niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät aluevaltuutetut. Tarkastuslautakunnan jäsenenä voin vahvistaa puheenjohtajan raportin. Toteaisin lisäksi siihen, että näistä sitovista tavoitteista, niin ne, jotka toteutuivat, olivat niin sanotusti helpompaa osastoa, kuten esimerkiksi, että kotona asuu yli 75-vuotiaista 93,5%, kun se tähänkin asti on ollut 93,4%, niin ei hirveän vaikea tavoite. Tai sitten ne on sen tyyppisiä, että rakenteet on luotu. No, rakenteet on luotu. Mutta sitten nämä asukkaita koskevat palvelutavoitteet, pääseekö hammaslääkäriin, pääseekö terveyskeskukseen, saako oppilas opiskeluhuollon psykologin tukea tai pääseekö nuppiin, niin ne on pahasti jäljessä. Että huonohan meillä tilanne on. Mutta se, mikä minusta on tämän tarkastuslautakunnan väliarvioinnin varsinainen pihvi, on se, että täällä todetaan, tarkastuslautakunta nostaa esiin sen, ettei talousarviota voida hyväksyä niin yleispiirteisenä, että valtuuston ei voitaisi katsoa käyttäneen sille kuuluvaa talousarviovaltaa. Toisin sanoen, tarkastuslautakunta nostaa esiin demokratiavajeen tässä hyvinvointialueen päätöksenteossa. Täällä todetaan, että käyttötalouden sitovuustasot ovat tällä hetkellä, siis se taso, joista me päätämme valtuustossa, ovat hyvinvointialueen talous ilman erikoissairaanhoitoa ja sitten erikseen erikoissairaanhoidon kustannukset. Ja tämä on aivan liian karkeaa. Jos nyt tässä nyt mieleen tuli vanha vitsi erään suuren maan jätehuoltojärjestelmästä, jossa todettiin, että kyllähän siellä hetekaa suuremmat roskat jäävät sihtiin. Mutta kun minusta tämä kaksoisrekka, täysperävaunu, systeemi, että meillä on vain hyvinvointialueen koko talous ja sitten erikseen erikoissairaanhoito, mistä me pääsemme päättämään, niin se on kyllä rekka-autoa suurempi roska. Ja se on aivan liian karkea päätöksentekosihti. Meidän täytyy saada tämä systeemi muuttumaan niin, että me pääsemme täällä oikeasti ohjaamaan, miten palveluja järjestetään ja minkä verran mihinkäkin rahaa käytetään. Ja nyt sitten meillä on talousarvioneuvottelut edessä, mutta tämä on se iso rakenne, joka täytyy luoda uusiksi. Ja toivon, että otatte valtaa, kaikkein eniten valtaa pitävä tämän eniten asialle. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoron käyttää Ulla Kaukola ja valmistautuu Olga Gilbert. Ole hyvä, Ulla. Kiitos, puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja muut kuulijat. Te huomaatte varmaan, että meillä on hyvin aktiivinen tarkastuslautakunta, eli puheenjohtaja täällä toi ansiokkaasti esille asioita ja jäsen Norrena jatkoi ja nyt varapuheenjohtaja vielä hieman tiivistää asioita yhteen. Mutta olkaa iloisia siitä, että tarkastuslautakunta on aktiivinen ja perehtyy kyllä asioihin. Mä otan esille vähän enemmän sitä vertailua siihen osavuosikatsaukseen ja se, mitä tarkastuslautakunta kävi sitten väliarvioinnissa läpi. Ja mä nostan esiin sen, minkä puheenjohtaja nosti, eli nämä sitovat tavoitteet. Ja tarkastuslautakunta ensinnäkin piti tätä tavoiteasetantaa hyvin selkeänä. Siellä valtuuston asettamia sitovia tavoitteita on sopivasti, niitä on 15 kappaletta, ja ne tavoitteet on riittävän haastavia, ne kannustaa toiminnan kehittämiseen. Eli siitä olimme hyvin tyytyväisiä. Ja aluehallitushan on arvioinut osavuosikatsauksessa omalta osaltaan näiden tavoitteiden toteutumismahdollisuutta ja arvioinut, että 15 tavoitteista jopa 12 toteutuisi täysin.
Ja tarkastuslautakunta onkin tässä omassa arvioinnissaan hieman kriittisempi ja arvioi, että 7 tavoitetta toteutuu. 7 osalta toteutuminen on epätodennäköinen ja 1 tavoite toteutuu vain osittain. Ja koska niitä on nyt hirveän vaikea sieltä huomata, koska tarkastuslautakunnan väliraportissa ei ole mainittuna niitä osavuosikatsauksen kohtia, niin mä olen nyt käynyt sen vertailun sieltä läpi tiettyjen asioiden osalta, eli niiden kriittisten kohtien osalta. Eli ne kohdat, joissa tarkastuslautakunnan arvio on aluehallitusta kriittisempi, ovat seuraavat. Sillä on ensinnäkin tavoite 5, joka on tavoite, että terveysasemien vastaanotolle pääsy nopeutuu. Aluehallitus arvioi tavoitteen toteutuvan, mutta tarkastuslautakunta pitää sitä epätodennäköisenä, aivan niin kuin tässä valtuutettu Norrena totesi. Sitten tavoite 6. Suun terveydenhuollon vastaanotolle pääsy nopeutuu. Aluehallitus arvioi tavoitteen toteutuvan, mutta tarkastuslautakunta pitää sitä epätodennäköisenä. Tavoite 7. Odotusaika nuorten psykososiaalisiin palveluihin pääsyyn. Aluehallitus arvioi tämän tavoitteen toteutuvan, mutta tarkastuslautakunta pitää sitä epätodennäköisenä. Ja nämähän ovat kaikki nyt juuri niitä ihmisten palveluihin koskevia asioita. Sitten tavoite 9, sieltä alakohta, koska se on 2-osainen, siellä on terveysperusteiset poissaolot kohta. Aluehallitus arvioi tavoitteen toteutuvan osittain, mutta tarkastuslautakunta pitää tavoitteen toteutumista epätodennäköisenä. En käy tässä niitä perusteluita läpi, mutta toivon, että te kaikki näihin kiinnitätte huomiota, kun luette niitä tarkemmin. Tavoite 10. Vantaan ja Keravan hyvinvointialue on haluttu työnantaja. Aluehallitus arvioi tämän tavoitteen toteutuvan, mutta tarkastuslautakunta pitää sitä epätodennäköisenä. Ja lisäksi lautakuntamme suosittelee, että tämä tavoitetasomittari päivitettäisiin ihan talousarviomuutoksena, jotta se vastaisi näitä seurantatietoja. Sitten tavoite 13. Talousarvion vuosikate toteutuu suunnitellusti. Aluehallitus arvioi tavoitteen toteutuvan osittain ja tarkastuslautakunta pitää sitä epätodennäköisenä. Tavoite 14. Hyvinvointialueen palveluverkkosuunnitelma laaditaan. Aluehallitus arvioi tavoitteen toteutuvan ja tarkastuslautakunta pitää sitä epätodennäköisenä. Ja lisäksi tarkastuslautakunta vielä muistuttaa, että palveluverkon tulee perustua väestöennusteiden mukaiseen palvelutarpeeseen ja saavutettavuuteen, eikä pelkästään nykyiseen toimitilaverkostoon. Tavoite 15. Hyvinvointialueella on käytössä järjestämisvastuun toteuttamista tukeva johtamisen ja päätöksenteon tilannekuvaraportointi. Aluehallituksen mielestä tavoite toteutunee, mutta tarkastuslautakunta pitää sitä epätodennäköisenä. Ja se, minkä lautakunnan jäsen Norrena tuossa totesi, niin me keskusteltiin aika paljonkin. Eli tarkastuslautakunta nostaa esille tämän sitovuustason ja kannustaa valtuustoa pohtimaan, tulisiko aluevaltuuston sitovuustaso ulottaa myös toimialakohtaisiin määrärahoihin. Kiitos. Kiitos. Se jäi hieman kesken, mutta lopetan tämän. Joo, oli jo niin paljon päällä. No niin, seuraavan puheenvuoron sitten käyttää Olka Kilpert ja valmistautuu Jouko Jääskeläinen. Ole hyvä, Olka. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja viranhaltijat, muut kuulijat. Kiitän tarkastuslautakuntaa väliarviosta, joka mielestäni hyvin täydentää aiemmin käsiteltyä osavuosikatsausta. Tarkastuslautakunnan arvio vastaa omaa käsitystäni, että organisaatiossa on ryhdytty tarmokkaasti toimeen palveluiden parantamisessa. Tästä huolimatta tarkastuslautakunta arvioi, että vain 7 sitovaa tavoitetta tulisi toteutumaan, kuten tarkastuslautakunnan varapuheenjohtaja tuossa niitä äsken meille luetteli. Tämä eroaa merkittävästi osavuosikatsauksen 13/15 tavoitteesta. Minusta tämä kertoo
sote-muutoksen, sote-uudistuksen laajuudesta. Palveluiden parantaminen vie aikaa ja muutosta parempaan näkyy niin tarkastuslautakunnan väliarviossa kuin osavuosikatsauksessakin. Maltti on valttia ja Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen tulee jatkaa rohkean uudistamisen linjalla vaikeasta taloustilanteesta huolimatta. Ja sen vuoksi. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Jouko Jääskeläinen ja valmistautuu Mario Wacker. Ole hyvä, Jouko. Kiitoksia. Kiitoksia puheenjohtaja. Kiitoksia tarkastuslautakunnan työstä. Kiitoksia tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle ja jäsenille myös erinomaisen hyvistä ja valaisevista puheenvuoroista täällä. Ne auttoivat teidän lisäymmärtämään tai omia ajatuksia tiivistämään tämän asian kohdalla. En siteeraa nyt tässä muita, mutta valtuutettu tai tarkastuslautakunnan jäsenvaltuutettu Norrenan erinomaisessa puheenvuorossa kiinnitettiin huomiota näihin sitovuustasoihin. Ja myös äskeisessä puheenvuorossa olen siitä täysin samaa mieltä, että tämä on syytä nyt täsmentää. Tämä ensimmäinen vuosi oli tietysti vähän tällainen, ehkä voidaan tälläkin lailla mennä, ja tietysti on näin päätetty, mutta jatkossa toisin. Ja toinen on se suuri kysymys, että nämä vaikeat asiat ovat kaikkein vaikeimpia. Jostakin syystä vaikeat asiat ovat vaikeimpia. Mutta meidän kannaltamme erinomaisesti tärkeintä on se, että asiakkaiden kuntalaisten mahdollisuus saada palveluita asiallisessa aikataulussa toteutuu ja paranee nykyisestään, ja siinä meillä on, hyvät ystävät, kyllä erittäin vaativa työ, ja kiitämme virkahenkilöitä ja työntekijöitä siinä. Teette kyllä tässä kaikkinen, mutta jotakin, joku vaihdehan tässä vielä pitäisi löytää järjestelmään, että tämä sitten näkyisi myöskin näissä luvuissa. Kiitoksia, puheenjohtaja. Kiitos. Seuraava puheenvuoron käyttää Mario Wacker ja valmistautuu Heli Karhu. Ja tämän Marion puheenvuoron aikana niin viimeiset puheenvuorot tähän kohtaan. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, ja tosiaan halusin ottaa tähän lyhyen puheenvuoron ja kiittää tarkastuslautakuntaa väliarviosta. Mutta kuitenkin haluan osoittaa tähän huomioon tähän sitova tavoitteeseen kohta 7. Mikä tosiaan on lasten ja nuorten ja perheiden palveluiden matalan kynnyksen palveluihin pääsy nopeutuu. Tosiaan mittari odotusaika nuorten psykososiaalisiin palveluihin pääsy, tavoite 14 vuorokautta kesäkuussa kuluvaa vuotta, toteuma 23 vuorokautta. Ja tosiaan tavoitteen toteutuminen tarkastuslautakunnan arvion mukaan epätodennäköistä. Joku tässä on ristiriidassa toisen osavuosikatsaukseen, jossa kuuluu lause, nuorten mielenterveyspalveluiden saatavuus on hyvällä tasolla. Mitä tapahtuu NUPin chatin kanssa? Joka arkipäivä 13-15 kellonaikaa täytyisi olla vastaanotto mahdollisuus. Viiden päivän otanta yhteenkään arkipäivään viitenä päivänä NUPin chatti ei vastannut. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro, Heli Karhu, ole hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Kun kuuntelin tätä keskustelua tästä tarkastuskertomuksesta ja kuuntelin sitten tarkalla korvalla tarkastuslautakunnan jäsenten puheenjohtajan ja muiden jäsenten puheenvuoroja tästä, niin mä en voi olla hämmentymättä oikeastaan tästä keskustelusta siinä mielessä, että mua hämmentää se, että miten on mahdollista, että aluehallituksessa päädyttiin niin erilaiseen arvioon siitä versus mikä on tarkastuslautakunnan näkemys näiden tavoitteiden toteutumisesta. Että musta tämä olisi niin kuin kyllä mielellään esittäisin tämän kysymyksen nyt aluehallituksen puheenjohtajalle, että miten tämä on mahdollista, että näin suuri ristiriita tarkastuskertomuksen ja aluehallituksen esityksen välillä on. Kiitos. Kiitos. Ja nyt en näe tähän kohtaan muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun. Ja siirrytään päätöksentekoon. Eli merkitään tiedoksi Vantaan ja Keravan merkitään tiedoksi vuoden 2023 väliarviointi. Näin. Ja todetaan myös tässä kohdassa, että aluevaltuutettu Sari Multala jätti paikkansa ja hänen tilalleen
tuli Erkki Kauranen kello 19.31, todetaan. Ja nyt pidetään 15 minuutin tauko, eli palataan saliin viittä vaille.
No niin, kokous jatkuu sitten. Ja mennään esityslistan kohtaan 96. Vastaus valtuustoaloitteeseen koskien hajusteettomuustoivetta terveyden ja hammashoidon asiointitilanteissa. Ja avaan asiasta keskustelun. Ja tähän kohtaan on pyytänyt puheenvuoron Vaula Norrena. Ole hyvä. No niin, arvoisa hyvinvointialuevaltuusto ja muut kaverit. Tämä on nyt tämmöinen vähän pienempi asia. Tämä toive hajusteettomuus toiveesta hammaslääkäripalveluissa. Tämä aloite tuli siitä, että hammashoitolassa minua pyydettiin tekemään tällainen aloite, koska siellä työntekijät sanoivat, että he joutuvat monta kertaa lähtemään kesken päivän kotiin, koska heillä on sen verran yliherkkyyttä hajusteille, että tulee niin huono olo, ei pysty hengittämään, tulee sydämen tykytystä, tulee niin voimakkaat oireet, että hammaslääkärin työ loppuu siihen sinä päivänä. Ja se on aika kallista. No, tähän tulikin todella hyvä vastaus. Ja toivomme myös muuten samanlaista myönteistä vastausta toiselle pienelle aloitteelle, jonka olemme tänään tehneet, tämä ilotulitteiden harkinta-asia, jos havaitsette sieltä taulukosta. Pienet asiat tulee usein kentän pyynnöstä ja tällaiset pienet aloitteet, niin tässä on kivasti sanottu, että joo, me otetaan tämä hoitoon, me muutetaan meidän tekstiviestikäytäntöjä, mitä lähetetään asiakkaille, eli semmoinen vienopyyntö siellä, että jos voisit tulla hajusteetta vastaanotolle. Ja teemme yhteistyötä järjestöjen kanssa ja verkkosivuille me laitamme ja lisäämme tätä valistusta, koska tosiaankin se oli näin, että astmaatikoista yli puolet kärsivät ja saavat jopa kohtauksia niin hajusteiden takia, niin meidän on pikkuhiljaa tässäkin asiassa opittava olemaan luonnonläheisempiä. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Ulla Kaukola. Ole hyvä. Tämä nyt painaa vaan, eikö tätä pidä? Pitää näköjään. Joo, kiitos puheenjohtaja. Mä kiitän Vaula Norrenaa tästä aloitteesta. Tein samantyyppisen aloitteen tuolla kaupungin puolella muutamia vuosia sitten. Ja sanoisin, että vastaus siihen aloitteeseen, se lähetettiin silloin varmaan maankäytön puolelle, eli tilakeskukseen, ja vastaus oli huomattavasti kehnompi kuin tämä. Ja tämä on aivan loistava vastaus, jos kyetään niissä tekstiviesteissä ottamaan huomioon myös tämä hajusteettomuus. Se on pieni asia, mutta se voi olla toisaalta ihan valtavan iso asia. Kiitos vastauksesta. Kiitos. Ja tähän kohtaan ei ole muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun. Ja merkitään tiedoksi vastaus valtuustoaloitteeseen ja todetaan valtuustoaloite loppuun käsitellyksi. Näin. Ja näin esityslistan kohta 96 on käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 97. Vastaus valtuustoaloitteeseen koskien Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen mahdollisuutta aloittaa miesten eturauhassyövän seulonnat. Ja tähän kohtaan on pyydetty niin puheenvuoro Jouko Jääskeläinen, ole hyvä. Avaan siis keskustelun. Arvoisa puheenjohtaja, en ole tämä aloitteen varsinainen tekijä, mutta ihan lyhyt puheenvuoro tässä yhteydessä. Mietimme tätä tuossa ennen kokousta hieman ja totesimme, että ehkä meidän miesten kohdalla kannattaisi sitä valistustyötä lisätä, että mennään ajoissa lääkäriin ja käydään vähän tarkistuksissakin, eikä sitten vasta kun kovin pahalta tuntuu. Tämä vastaus nyt oli vähän mieto itse tähän prosessiin nähden ja voi olla, että tulevina vuosina tätäkin asiaa tullaan seulonnalla hoitamaan paljon tehokkaammin kuin tällä hetkellä, mutta että ehkä semmoinen ensivaiheen hoito ja ohjelto tässä oli se, että terveydenhuollossa tosiaan meitä miehiä, jotka usein huonommin käymme lääkärissä, niin tässä vähän valistettaisiin ja innostettaisiin. Mutta uskon, että tähän aloitteeseen tullaan kyllä palaamaan terveydenhuollon piirissä jatkossa.
Kiitos. Ja seuraavan puheenvuoron käyttää Tarja Eklund. Ole hyvä, Tarja. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Vastausta aloitteeseen miesten eturauhassyövän seulontojen aloittamiseen on perusteltu asiantuntijaryhmän tieteellisen näytön epävarmuuteen ja palvelujärjestelmältä vaadittaviin resurssien saatavuushaasteeseen vedoten. Vastauksessa todetaan, että seulonta PSA-testillä alentaa kuolleisuutta, mutta johtaa tarpeettomiin diagnooseihin. Jokainen ajoissa löydetty syöpätapaus vähentää kuitenkin raskaimpien hoitojen kuluja ja antaa mahdollisuuden parantua taudista. Eikö se silloin ole jo sen arvoista, että seulontoja tehdään ennemmin kuin jätetään tekemättä? Magneettikuvausta hyödyntävän seulonnan hyödyistä ei ole vielä näyttöä tarpeeksi tai tietoa. On hyvä, että asiaa koskeva tutkimus on käynnissä Suomessa, mutta tulosten saaminen vie vielä vuosia. Vastauksessa ei ole myöskään selvitetty, onko olemassa muita testausmenetelmiä, joita voitaisiin hyödyntää. Mahdollisesti esimerkiksi Stockholm 3 testi, jota Mehiläinen käyttää. Tutkimuksiin ohjaaminen mahdollisimman varhaisessa vaiheessa on jo tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden kannalta erittäin tärkeää. Naisten rintasyöpä ja papaseulonnat ovat hyvä esimerkki siitä, että seulonnat kannattavat. Eturauhassyöpä on miesten yleisin syöpä ja liian moni syöpätapaus löytyy liian myöhään. Noin 5400 sairastuu vuosittain. Olen pettynyt siihen, että seulontoja ei tässä vaiheessa luvata aloittaa edes ikäluokissa 50-69 vuotta, joissa 40% syövistä löytyy. Toivonkin, että niiden aloittamista kiirehdittäisi ja voitaisi aloittaa lähivuosien aikana Vantaa-Kerava hyvinvointialueella. Sekä voitaisiinko esimerkiksi seuraavan budjettineuvottelun yhteydessä miettiä esimerkiksi pilotin järjestämistä valitulle ikäluokalle. Pidän tärkeänä, että asiaan kiinnitetään huomiota ja että terveysasemilla on päätetty ottaa käyttöön malli, jossa oireettomille miehille tarjotaan mahdollisuutta PSA-tutkimuksiin tietyin ehdoin. Olisi hyvä tiedottaa tästä mahdollisuudesta, erityisesti ikäluokkia 50 vuodesta eteenpäin, ihan tiedotuskampanjalla. Kiitos. Kiitos. Ja tähän kohtaan en näe muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun. Ja päätetään merkitä tiedoksi vastaus valtuustoaloitteeseen ja todetaan asia loppuun käsitellyksi näin. Ja näin esityslistan kohta 97 on käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 98 vastaus valtuustoaloitteeseen koskien kevyen tuen palvelua iäkkäille, jotka eivät täytä kotihoidon tai kuntoutustarpeen edellytystä. Ja avaan asiasta keskustelun ja tähän on pyytänyt puheenvuoron Kashav Pipani. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos virkamiehille vastauksista. Vastaus ei ehkä ihan miellyttänyt, mutta haluan kuitenkin nyt vielä puheenvuorossani korostaa, että yli 75-vuotiaiden on lähes mahdotonta itsenäisesti hakeutua seniorineuvolaan, ellei siitä ole erikseen heille tiedotettu. Seniorineuvontaan hakeutuminen ei ole mikään itseistekijä, etenkin tänään kuulemamme seniorineuvonnan palveluiden riittävyyshaasteista kuultuamme. Hanketoiminnalla, joita vastauksessakin esitettiin runsaasti, on mahdollista toki kehittää hyviä palveluita ja hyviä palvelupolkuja, mutta niiden juurruttamiseen tulee olla kattava suunnitelma. Tämä siis viranomaisille toiveeksi tulevan varalle. Ja edelleen haluan korostaa, että ikääntyvälle väestölle tulee olla tulevaisuudessa kattavat ennaltaehkäisevien palveluiden kirjo. Mitä enemmän panostamme niihin ennakoivasti, voimme ylläpitää alueemme terveydenhuollon kantavuutta ja sietokykyä. Kiitos. Kiitos. Ja en näe tähän kohtaan muita puheenvuoropyyntöjä, joten päätän keskustelun. Ja päätetään merkitä saatu vastaus tiedoksi. Ja todetaan valtuustoaloite loppuun käsitellyksi. Näin. Ja näin esityslistan kohta 98 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 99. Vastaus valtuustoaloitteeseen
koskien kansallisen lapsistrategian toimeenpanoa Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella ja avaan asiasta keskustelun. Ja tähän kohtaan on pyytänyt puheenvuoron tuolta löytyy, anteeksi, Laura Tulikorpi, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät aluevaltuutetut ja mahdollinen kotiyleisö. Vihreä ryhmä haluaa kiittää laajasta ja hyvin perusteellisesta vastauksesta. Lapsistrategian toimeenpano edellyttää monia toimia ja myös poikkihallinnollista sekä kaupunkien kanssa tehtävää yhteistyötä. Olemme tyytyväisiä siihen, että hyvinvointialueelle tullaan laatimaan päätösten vaikutusten ennakkoarvioinnin malli, jossa tullaan huomioimaan myös lapsivaikutukset. Se, että painopisteenä on lasten, nuorten ja perheiden tukeminen tarjoamalla ensisijaisesti vaikuttavia varhaisen tuen muotoja, tukee omalta osaltaan myös lapsistrategian toteutumista. Kiitos, että saimme viime viikon aluevaltuuston infossa lyhyen esittelyn lapsistrategiasta. Toivottavasti tämä oli vasta alkusoittoa. On tärkeää, että saamme myös jatkossa tietoa lapsivaikutusten arvioinnista ja lapsibudjetoinnista, esimerkiksi jonkin iltakoulun tai seminaarin yhteydessä. On olennaista, että me päätöksentekijät ymmärrämme, mistä tässä lapsistrategiassa on kyse. Vastauksessa kerrottiin, että lapsibudjetoinnin kehittämistä varten on haettu hankerahoitusta. Nyt saimme kuitenkin viime aluevaltuuston infossa kuulla, että tätä hankerahaa emme olekaan saaneet. Lapsibudjetointi mahdollistaa seurantatiedon keräämisen lapsiin ja nuoriin kohdistuvista määrärahoista. Lapsibudjetointi tuottaa päätöksen tueksi tietoa, jonka avulla lapsiin ja nuoriin kohdistuvat määrärahat voidaan pidemmällä tähtäimellä kohdentaa sekä oikeudenmukaisesti että vaikuttavasti. Lapsibudjetointi pyrkii siis vastaamaan siihen, minkälaisia lapsivaikutuksia lapsiin ja nuoriin kohdennetuilla määrärahoilla on tarkoitus saada ja, tai on jo saatu aikaan. YK:n lapsen oikeuksien komitea edellyttää lasten tarpeisiin osoitettavien määrärahojen tehokasta seurantaa sekä varaamaan lasten palveluille riittävät voimavarat. Tämä edellyttää myös hyvinvointialueeltamme lapsibudjetoinnin käyttöönottamista, joten toivomme, että vaikka tätä hankerahaa ei tullutkaan, niin lapsibudjetointiin ja sen kehittäminen tässä meidän työssämme jatkuu. Kiitos. Kiitos Laura. Ja tähän kohtaan ei ole muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun. Ja päätetään merkitä saatu vastaus tiedoksi ja todetaan valtuustoaloite loppuun käsitellyksi. Näin. Ja näin esityslistan kohta 99 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 100. Vastaus valtuustoaloitteeseen koskien irtaantumista Attendo kautta Sollin ateria- ja puhtauspalveluista. Ja tähän ja avaan asiasta keskustelun ja tähän kohtaan on pyytänyt puheenvuoron Pia Lohikoske. Ole hyvä. Nyt meni päälle. No niin, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tämä on tämä meidän surullisen kuuluisa puolikkaiden nakkien ja monien muiden epäkohtien ja epäonnisten asioiden ulkoistettu palvelu, josta nyt on kysymys. Ja Vasemmistoliiton aluevaltuustoryhmähän oli tehnyt tästä esityksen valtuustoaloitteena, että irtautuisimme näiden eri poikkeamien takia tästä, mutta saadussa vastauksessa tähän valtuustoaloitteeseen kuitenkin käy ilmi, että riittävää määrää ilmeisestikään ei suhteessa näihin sopimuksessa sovittuihin epäkohtiin ja sanktioihin ole tullut, vaikka yleisö paljon tästä meille onkin kirjelmöinyt varmaan kaikille aluevaltuutetuille. Ja nyt sitten tässä aluehallitushan oli antanut sitten vastauksen, jossa todettiin tämä aloite loppuun käsitellyksi, ja nyt sitten täällä aluevaltuustossa toivoisimme, että tehdään tämä kuitenkin siten, että tehtäisiin pöytäkirjamerkintä, ja tästä on muiden ryhmien kanssa keskusteltu, että jatketaan näiden Attendo, Majakan ja Sol-palveluiden ryhmittymän tuottavien ateriapalveluiden tehostettua seurantaa edelleen
ateriapalveluiden laadun turvaamiseksi ja että seurannan tulokset raportoidaan aluevaltuustolle sitten selostustilaisuudessa joulukuussa. Me meinattiin alun perin, että tähän olisi voinut joku vähän tiukempikin muotoilu olla, mutta ymmärsin, että muut ryhmät olisivat valmiita, jos tämä on pöytäkirjamerkinnän muodossa, niin nyt sitten toivomme, että näin voidaan tehdä. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro, Inna Kallioinen, ole hyvä. Kiitos. Kiitos tästä aloitteesta sekä vastauksesta siihen. On tosi tärkeää ottaa tavoitteeksi tarjottavan ruoan laadun parantaminen. Ruoka on tärkeä osa ihmisten arkea ja terveyttä, ja ateriapalvelut on yksi sujuvan arjen osatekijä. Vakavat laatupoikkeamat aterioissa pitäisi pystyä torjumaan, koska ne voivat olla omiaan horjuttamaan luottamusta ja jopa turvallisuuden tunnetta. Tulevaisuudessa kilpailutuksia käynnistäessä on kiinnitettävä huomiota tarkasti ruoan laatuun, terveellisyyteen ja myös kotimaisuuteen liittyviin seikkoihin, mitä me keskustassa olemme pitäneet paljon esillä. On otettava huomioon myös huoltovarmuus- ja ympäristönäkökulmat ja pyrittävä siksikin varmistamaan mahdollisimman korkea kotimaisuusaste. Toisaalta nyt on keskityttävä valvomaan tuon sopimuksen noudattamista ja tarkkailtava aktiivisesti palautteita sekä reagoitava sopimusrikkomuksiin ja tarkkailtava virheiden toistuvuutta, vaikka toki toivotaan, että sellaisia ei tule tapahtumaan. Tuo saatu noin 500 palautetta, niin se ei suoraan tarkoita sitä, että kaikki muut, ne, jotka ei ole palautetta antaneet, niin olisivat olleet tyytyväisiä aterioihinsa. Yleensä jonkinlainen kynnys on aina olemassa ennen kuin lähdetään reklamoimaan. On erittäin hyvä, että kaikki palautteet käydään läpi ja on kannatettava ajatus tuo pilotti tehostetusta asiakaskuuntelusta ja toivotaan, että sitä kautta saadaan sitten realistista kuvaa ateriapalveluiden käyttäjien tyytyväisyydestä. On myös kannustettava ihmisiä antamaan palautetta. Ja tuo Pia Lohikosken pöytäkirjamerkintä oli hyvin kannatettava. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavan puheenvuoron käyttää Antero Eerola ja valmistautuu Suvi Karhu. Antero, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, tämän aloitteen tausta on tietysti se, mitä tässä valtuutettu Pia Lohikoski hyvin kuvasi. Eli tässä tämän vuoden alussa, kun alun jälkeen, jolloin meidän ateriapalvelut on siirtynyt tänne Attendon hoidettavaksi, niin näitä yhteydenottoja ja erilaista skandaalijulkisuutta on ollut tässä valitettavasti erittäin paljon. Eli tämä ruoan taso on romahtanut. Itse asiassa palautetta tulee myöskin terveysasemilta siivouksen tasosta. Eli että sekin on erään ylihoitajan sanojen mukaan romahtanut. Ehkä se on sitten seuraava aihe, josta voidaan keskustella. Mehuja on viety vanhuksilta pois, nakkeja on sahattu kahtia, sieltä ruoasta on löytynyt erilaisia vierasesineitä. Ja kun Attendo ajattelee noin yhtiönä ja sen tällaista track recordia tai historiaa, niin siitä voidaan sanoa, että se on tämmöinen huonomaineinen yhtiö. Se oli vuoden 2019 keväällä, silloin Suomessa nähdyn vanhustenhoitoskandaalin keskellä. Se oli sen keskeisin aiheuttaja. Ja muistaakseni silloisen hallituksen kokoomuslaiset ministeritkin puhuivat julkisuudessa hoitohuijareista ja tämän tyyppisistä. Ihan oikein ottivat asian kantaa. Muistamme muun muassa yhtiön pääomistajan Pertti Karjalaisen sanat siitä, kun heidän Attendon Ulvilan hoitokodissa oli 6 epäselvää kuolemantapausta. Hän kommentoi niitä, että alkuvaiheessa tapahtuu tavallista enemmän poismenoja. No nyt sitten tämän sopimuksen irtisanominen, niin se onkin sitten vaikeampi juttu ja saimme tässä vastauksessa on hyvä selvitys siitä. Valitettavasti meillä on nyt kiinni tervassa sekä nokka että pyrstö.
Eli 4 vuotta menee vielä tässä ennen kuin tämmöinen voidaan niin kuin edes ajatella irtisanottavan. Ja sitten purkaminen, niin se on todella niin kuin vaikeamman takana. Et tässä ei oikein tavallaan ole mitään nyt tehtävissä muuta kuin se, että me lähetämme päättäjinä yhdessä erittäin kovat terveiset palveluntuottajalle. Pidämme heitä suurennuslasin alla, saamme heidät varpailleen. Ja nämä yksimieliset terveiset on lähtenyt jo aluehallituksesta. Ja sen takia olisi hyvä, että nämä terveiset lähtisivät täältä myös aluevaltuustosta yksimielisesti. Ja niin kuin tässä valtuutettu Kallionen hyvin totesi, niin nämä ihmiset, jotka sitä ruokaa siellä syö, niin on monesti sellaisia, jotka eivät kovin helposti lähde sitten reklamoimaan. Ehkä heillä olisi siihen voimia. Tai sitten jos itse ajattelee itseäänkin, että jos nyt saa vähän huonoa ruokaa, joka ei vastaa standardeja, niin viitsiikö sitä lähteä joka kerta siitä sitten valittamaan muuta. Mutta nyt on aika yksimielisille terveisille tästä valtuustosta. Kiitos Antero. Ja seuraava puheenvuoron käyttää Suvi Karhu ja valmistautuu Pirkko Letto. Ole hyvä Suvi. No niin, tekniikkakin toimii. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ensinnäkin just haluan kiittää valtuutettu Kallioista erinomaisesta puheenvuorostaan. Hän nosti esille paljon tärkeitä asioita, joista olen täsmälleen samaa mieltä. On tosiaan valitettavaa, että me jouduttiin tämmöiseen tilanteeseen, että jouduttiin tekemään aika nopeallakin aikataululla sopimus näistä ateriapalveluista, että ikävä kyllä, kuten kaikki tiedämme, niin tämä valmisteluaikataulu siihen, että saatiin siirrettyä tämä vastuu kaupungeilta tähän hyvinvointialueelle, oli äärimmäisen tiukka. Ja siinä tuli varmaan useampiakin hätäratkaisuja tehtyä, ei pelkästään näiden ateriapalveluiden osalta. Tietenkin virkamiehet ovat tehneet ehdottomasti parhaansa niillä resursseilla, mitä on heillä ollut käytettävissä. Ja kyllähän siellä pykälissä erilaisia keinoja meillä onneksi on sitten valvoa sitä, että mitä tämä ateriapalvelujen laatu on. Ja sen vuoksi todellakin kehoitan kaikkia ateriapalveluja käyttäviä ottaa pienelläkin kynnyksellä yhteyttä sinne palautekanaviin, jotta me saadaan selville tämä haasteiden laajuus, mikä tässä on. Et se on meille poliittisena päättäjinä äärimmäisen tärkeä työkalu. Ja kuten valtuutettu Kallioinen hyvin arveli, niin itsekin arvelen samaa, että tämä 500 palautetta saattaa olla aika pieni otos siitä, koska tosiaankin se valittamisen kynnys on useimmiten aika korkea ja se palautteen jättämisen kynnys. No nyt me ikävä kyllä ollaan tosiaan tekemisissä tässä sopimuksessa vielä 3 vuotta ja toisinkin, että meillä on nyt 3 vuotta aikaa perusteellisesti harkita sitä, että miten me jatkossa tullaan nämä ateriapalvelut järjestää, koska todellakin meidän äänestäjät ja ne kuntalaiset, jotka käyttää näitä ateriapalveluja, ansaitsee ehdottomasti laadukasta ruokaa. Ja itse koulutettuna ravintolakokkina ja siinä mielessä jonkun verran ruoasta ja ravitsemuksesta ja ylipäätään siitä, että kuinka tärkeää on saada sieltä ruoasta niitä oikeita ravintoarvoja ja hyvää ja maukasta ruokaa, niin kuinka tärkeä asia se on kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin kannalta, niin senkin puolesta meidän pitää entistä vakavammin suhtautua tähän asiaan. Ja on hyvä, että tilannetta seurataan ja selvityksiä on tulossa. Yksi vaihtoehto tulevaisuudessa voi hyvinkin olla se, että ne ateriapalveluita käyttävät ihmiset, jotka voivat vaikkapa ottaa palvelusetelin vastaan ja itse hankkia ateriansa sopivalta vaikkapa ihan pienyrittäjältä tai keskikokoiselta yrittäjältä jostain läheltään, niin pystyisi tämmöisen palvelusetelin ottamaan. Ja se voisi olla yksi erinomainen tapa, koska sittenhän asiakas voi äänestää jaloillaan aika nopeastikin, jos palvelu ei miellytä, mutta se myös tukisi paikallisia yrittäjiä erinomaisesti. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavan puheenvuoron käyttää Pirkko Letto. Ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Antero Eerola tässä totesikin, että aluehallitus sai tästä tuossa elokuussa, heti kun palasimme kesälomilta, niin se laajan selvityksen tästä ateriapalvelutilanteesta, miten Attendo Sol sitä meille tuottaa. Tämä oli erittäin hyvä, että tämä saatiin pikaisella aikataululla, sillä kesän kuluessahan varmaan muutkin kuin itse sain yhteydenottoja nimenomaan omaisilta siitä ala-arvoisesta ruoasta, jota hoivakodeissa
vanhuksille oli tarjoiltu. Tässä puhuttiin hyvin tästä palautejärjestelmästä ja siitä, että sitä tulisi kehittää. Voidaan ajatella, että meillä ympärivuorokautiseen hoivaan jonottaa 190 vanhusta tällä hetkellä. Ja tavallaan heistä, jos ajatellaan, että he ovat yhä huonompi kuntoisia, niin kuinka moni heistä on kykenevä antamaan palautejärjestelmän kautta palautetta huonosta ateriasta. Eli tämähän on ihan jäävuoren huippu, tämä 500 palautetta. Ja nämäkin, jotka itse olen saanut ja varmasti monet muutkin valtuutetut, niin ne ovat olleet omaisen tekemiä tai jonkun tuttavan tekemiä palautteita. Eli tähän palautejärjestelmään, siitä me kävimme keskustelua tuolla aluehallituksessa, että sitä pitää kehittää ja siten, että me saadaan niin kuin aidosti oikeita volyymeja jos näissä aterioissa on poikkeamia ja huonoa laatua. Tosissaan hallituksen käsittelyssä me lisäsimme siihen yksimielisesti tämän kolmannen kohdan, mihin ilmeisesti tässä Pia Lohikoskikin viittasi, että tavallaan me hallituksena jatketaan tätä tehostettua ateriapalvelujen laadun seuraamista ja näkisinkin, että se on nimenomaan hallituksen tehtävä ja että se on tämmöistä ihan jatkuvaa seurantaa ja siihen palataan, että se on erittäin tärkeä yksityiskohta. Mutta yksi positiivinen asia tässä on kuitenkin saatu liikkeelle tässä, että olemme nostaneet tämän ateriapalvelut ja nämä palautteet esille, on se, että nythän Korson Metsokodin kilpailutus, ateriapalvelujen kilpailutus tehdään ihan erikseen. Eli siinä ei hyödynnetä tätä olemassa olevaa Attendo-sopimusta. Minusta tämä on niin kuin hyvä avaus siihen, että tavallaan me kiinnitetään huomiota johonkin epäkohtiin ja sen vuoksi sitten tehdään muutoksia siihen toimintatapaan. Eli tämä on hyvä muutos tässä ateriapalveluissa ja niin kuin tässä todettiin, niin sopimus meillä on edelleen voimassa useamman vuoden ja sen vuoksi meidän täytyy olla tarkkoja tämän palvelun laadun kanssa. Kiitos. Kiitos. Ja nyt en näe tähän kohtaan yhtään pyydettyä puheenvuoroa, joten päätän keskustelun. Ja todetaan, että tässä keskustelun kuluessa niin on Pia Lohikoski jättänyt pöytäkirjalausuman, joka kuuluu seuraavasti. Jatketaan Attendo Majakka Oy:n ja Sol-palvelut Oy:n ryhmittymän tuottamien ateriapalveluiden tehostettua seurantaa edelleen ateriapalveluiden laadun turvaamiseksi ja että seurannan tulokset raportoidaan aluevaltuuston selostustilaisuudessa joulukuussa. Kysyn nyt aluevaltuutetuilta, että voidaanko tämä pöytäkirjan lausuma hyväksyä yksimielisesti. Näin tehdään. Näin. Ja sitten vielä päätetään, että merkitään saatu selvitys tiedoksi ja vastauksena valtuustoaloitteeseen ja todetaan valtuustoaloite loppuun käsitellyksi. Ja todetaan vielä, että tämän pykälän kohdalla niin aluevaltuutetut Mika Niikko ja Sakari Rokkanen ovat jättäneet paikkansa. Ja näin esityslistan kohta 100 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan, oliko se 100? Oli. No niin. Siirrytään esityslistalla kohtaan 101. Vastaus valtuustoaloitteeseen koskien vammaispoliittisen ohjelman laatimista ja yhdenvertaisuusvaikutusten arvioinnin käyttämistä Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella ja avaan asiasta keskustelun. En näe tähän kohtaan yhtään pyydettyä puheenvuoroa, joten päätän keskustelun. Ja päätetään, että merkitään saatu selvitystiedoksi ja todetaan valtuustoaloite loppuun käsitellyksi. Näin esityslistan kohta 101 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 102. Vastaus valtuustoaloitteeseen koskien köyhyysneuvoston
köyhyyden vähentämisen neuvosto, perustamista Vantaan ja Keravan hyvinvointialueelle ja avaan asiasta keskustelun. Ja tähän kohtaan on pyytänyt puheenvuoron Tiina Tuomela. Ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja kiitän hyvästä ja laaja-alaisesta vastauksesta. Köyhyys koskettaa liian monia suomalaisia. Esimerkiksi köyhyydessä eläviä lapsia arvioidaan tällä hetkellä olevan noin 130 000. Köyhyys on laaja-alainen käsite. Se eriarvoistaa, syrjäyttää, lisää sairastavuutta, altistaa päihteille ja mielenterveysongelmille, heikentää ravitsemusta, aiheuttaa ylivelkaantumista ja asunnottomuutta ja niin edelleen. Viimeaikaisten kriisien aikana toimeentulo-ongelmia kokevien kotitalouksien määrä on kasvanut. Tällä hetkellä myös työssä käyvät taloudet ovat vaikeuksissa. Työstä saatu palkka, kun vain ei riitä toimeentuloon. On hienoa, että lähidemokratia- ja osallisuuslautakunta on nostanut esiin keskeisenä näkökulmana myös köyhyyden torjunnan ja että hyvinvointisuunnitelman luonnokseen on nostettu tähän liittyviä tavoitteita ja toimenpiteitä. Näiden tavoitteiden ja toimenpiteiden toteutumista tulee sitten myöskin seurata. Vastauksen mukaan Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella on käynnistetty selvitystyö alueellisen neuvottelukunnan järjestämisestä. Neuvottelukunnalla tulee myös olla mahdollisuus tehdä toimenpideehdotuksia ja aloitteita. Pelkkä keskustelu ja seuranta eivät yksin riitä. Neuvottelukunnan tulisi raportoida toiminnastaan myöskin aluevaltuustolle, ei pelkästään sosiaali- ja terveysministeriölle. Hyvinvointialueella on toteutettu myös talousneuvolan kesäkiertue, jossa on tarjottu moniammatillista ohjausta ja neuvontaa talouteen, asumiseen ja elämänhallintaan liittyvissä kysymyksissä ilman ajanvarausta. Tällaista toimintaa tulisikin jatkaa ja ottaa kyseessä olevia aiheita käsittelevä kansalaistaito oppiaineeksi yläasteelle ja toiselle asteelle. Tällä olisi merkittävä ennaltaehkäisevä vaikutusta ja tätä alue voisi tehdä yhteistyössä kunnan kanssa. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavan puheenvuoron käyttää Sirpa Kauppinen. Ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Kiitoksia myös hyvästä aloitteesta. Olisin sellaista halunnut lisätä tähän niin kuin pohdintaan, että meillä, tai muistuttaa, että meillä kumminkin jokunen vuosi sitten, kun katsoin noita tilastoja, niin toimeentulotuen saajista suurin osa oli työssä käyviä. Eli toimeentulotuki on tavallaan se, mikä mahdollistaa pienipalkkaisten, niin kuin pienet palkat elinkeinoelämälle. Eli toisin sanoen meillä olisi niin kuin paljon vähemmän täällä pääkaupunkiseudulla esimerkiksi näitä henkilöitä, jotka olisi pienipalkkassa töissä, jos meillä olisi toimeentulotukea, niitä tukemassa täällä ja myös sitä asumistukea. Eli se köyhyys ei ole vain asia, joka on vain köyhien asia, vaan se on meidän yhteiskunnan asia, että meidän pitää pitää ihmiset sillä tavalla messissä, että myös koko yhteiskunta pyörii. Kiitos. Kiitos. Ja tähän kohtaan ei ole nyt muita pyydettyjä puheenvuoroja, jotenka päätän keskustelun. Ja merkitään saatu selvitystiedoksi ja todetaan valtuustoaloite loppuun käsitellyksi. Näin. Ja näin esityslistan kohta 102 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 103. Vastaus valtuustoaloitteeseen koskien matalan kynnyksen terveysneuvolla kokeilua Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella. Avaan asiasta keskustelun ja tähän kohtaan on pyytänyt Pirjo Luokkala puheenvuoronne. Ole hyvä, Pirjo. Kiitoksia puheenjohtaja ja kiitoksia tästä vastauksesta. Vastauksessa tuli hyvin esille se, että tämmöisiä matalan kynnyksen toimintamalleja on nyt sitten tämän puolen vuoden aikana jo otettu siellä terveyspalveluissa käyttöön. Ja tämä kuulosti tosi hyvältä. Ja tämä tiimimalli on myös semmoinen, joka ihan kiinnostaa noin ihan tuommoisena mallina, että mitähän se mahdollisesti tarkoittaa. Me varmaan saadaan siitä tarkempaa selvitystä sitten jossain vaiheessa. Mutta kiitän valtavasti toimialaa tästä vastauksesta ja jos jossain vaiheessa sitten myöhemmin ehkä seuraavalla valtuustokaudella tämmöistä
kävele sisään terveyspalvelua voitaisiin vaikka kauppakeskuksien yhteydessä järjestää, niin se olisi kyllä aika uusi ja luova ratkaisu. Kiitos. Kiitos. Tähän kohtaan ei ole muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun. Ja päätetään merkitä tiedoksi saatu vastaus ja todeta valtuustoaloite loppuun käsitellyksi. Näin. Ja näin esityslistan kohta 103 on loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistalla kohtaan 104 ja vastaus valtuustoaloitteeseen koskien terveysneuvolaa Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella. Ja avaan asiasta keskustelun. Ja tähän kohtaan on pyydetty puheenvuoro. Kasva Pipaani, ole hyvä. Yes, kiitoksia puheenjohtaja ja kiitos jälleen virkamiehille kattavista vastauksista. Ja edelleen haluan korostaa taas, kuten aikaisemmassakin puheenvuorossani, että ennaltaehkäisevä työ on kestävän terveydenhuollon selkäranka. Ennaltaehkäisyn puolesta kuulimme monta puheenvuoroa myös tänään valtuutettujen puheissa. Alueemme asukkaiden terveyslukutaidon lisääminen ja sairauksien ennaltaehkäisy on tutkitusti kustannustehokkaampaa sairaudenhoidolle pitkällä aikavälillä ja takaa alueemme elinvoimaisuuden vielä pitkälle tulevaisuuteen. Joten tällaiset walk-in-tyyppiset ratkaisut ovat enemmän kuin tervetulleita tulevaisuudessa. Kiitoksia. Kiitos. Ja seuraavan puheenvuoron käyttää Vaula Norrena. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos aloitteen tekijöille ja vastauksen laatijoille. Me käytiin Vantaan kaupunginhallituksen kanssa Belgian Gentissä muutama vuosi sitten. Ja siellä oli sellainen walk-in-palvelu, joka toimi kirjastossa. Ja se oli tämmöinen yleisneuvola, jossa oli päihdeapua, mielenterveysapua, asunnon hankinta-apua. Ja siellä toimi, se oli tietyt kellonajat, sai huomaamattomasti kävellä kirjastoon ja siellä kirjastossa vaan sitten yhteen koloon huomaamattomasti. Ja siellä oli sitten sosionomi ja joku toinen ammattihenkilö, varmaan joku psykologinen sairaanhoitaja tai joku tämmöinen. Ja mielestäni tällainen walk-in-palvelu, jos halutaan tavoittaa ihmisryhmiä, jotka ei tavanomaisesti palveluja käytä, niin se täytyy viedä paikkaan, semmoiseen tavalliseen paikkaan, niin kuin Luokkala sanoi, joko ostoskeskuksen yhteyteen tai kirjaston yhteyteen, tai ei ne sinne terveyskeskukseen tule, jos ei ne tule sinne muutenkaan. Tietynlaiset äijät eivät tule terveyskeskukseen. Huoltoasemalle voisitte perustaa tällaisen walk-in palvelun, että kyllä sitä kannattaisi kokeilla jossakin vaiheessa ja ehkä mieluummin juuri semmoisena vähän laajempana neuvolana, koska ne ongelmat voi olla monenlaisia ja ne ei välttämättä tunnista tai eivät suostu myöntämään, että heillä on terveysongelma, mutta he voi silti tulla johonkin yleisneuvolaan kysymään, että mitäs mä nyt tekisin. Kiitoksia. Kiitos. Ja nyt en näe tähän kohtaan muita pyydettyjä puheenvuoroja, jotenka päätän keskustelun. Ja päätetään merkitä tiedoksi saatu vastaus valtuustoaloitteeseen ja todetaan valtuustoaloite loppuun käsitellyksi. Ja näin esityslistan kohta 104 on loppuun käsitelty. Ja sitten todetaan vielä tälle kokoukselle jätetyt valtuustoaloitteet. Eli täällä on näitä erinäisiä. Ensimmäinen aloite on ilotuliten rajoituksia ihmisten ja eläinten hyväksi ja sen ovat allekirjoittaneet Tuire Kaimio ja Vaula Norrena sekä lukuisa joukko muita aluevaltuutettuja. Seuraava aloite on aluevaltuustoaloite jälkihuolto-oikeuden säilyttämiseksi. Ja tämän aloitteen ovat tehneet Vihreän ja Ruotsalaisen kansanpuolueen valtuustoryhmät ja kirjoittanut lukuisa joukko aluevaltuutettuja. Seuraava aloite on työllistymistakuun käyttöönotto hyvinvointialueella. Tämän aloitteen ovat jättäneet Kasha Vipani ja Antero Eerola vasemmistoryhmästä ja sen on allekirjoittanut erinäinen joukko
aluevaltuutettuja. Ja seuraava aloite on lastensuojelun henkilöstön riittävyyden turvaaminen nyt ja tulevaisuudessa. Ja sen on tehnyt niin keskustan aluevaltuustoryhmä ja allekirjoittanut myös sitten erinäinen joukko aluevaltuutettuja. Seuraava aloite on hätähuuto valtioneuvostolle. Aloitteen tekijä on Jussi Saramo ja sen on allekirjoittanut erinäiset valtuutetut. Todetaan jätetyt aloitteet ja lähetetään ne aluehallitukselle valmisteltavaksi. Näin. Ja näin ollaan käyty läpi kokoukselle kaikki asiat ja todetaan, että kokous on päättynyt. Hyvää kotimatkaa.